Okei, pitäisikö meidän hiljalleen aloitella? Joo, aloitellaan hiljalleen. Joo, varmaan vielä lisää ihmisiä ehkä on tulossa joille, mutta tännehän voi liittyä seuraan ihan milloin vaan. Joo, eli meitä on täällä kaksi juontajaa. Mä olen Maija Karhunen. Ja moi kaikille. Mä oon Juliana Brandt. Yes. Ja ihan aluksi käydään läpi muutamia saavutettavuuteen liittyviä asioita, ennen kuin mitään muuta tehdään. Eli meillähän on täällä siis kirjoitustulkkaus ja viittomakielen tulkkaus. Ja tuolla chatissakin nyt jo näkyy ohjeet, että miten saa kirjoitustulkkauksen näkyviin. Eli tuossa alarivissä, kun on näitä painikkeita, niin siellä on tuommoinen CC, Closed Caption, niin kun painaa siitä, ja sitten Show Subtitle, niin se näyttää siellä tuon kirjoitustulkkauksen. Ja sitten tuolla on myös linkki, tuosta näkyy vain muutama rivi, niin tuolla on sitten linkki, minkä kautta voi seurata kirjoitustulkkausta isompana. Se on tuossa chatissa. Ja kirjoitustulkkaina meillä on täällä Tiina Tanner ja Eva Salmela. Ja sitten tuosta viittomakielen tulkkauksesta voi sanoa vielä sen, että tässä Zoomissahan voi jokainen osallistuja valita, mitkä videot haluaa nähdä koko ajan. Eli jos haluaa nähdä viittomakielen tulkit koko ajan, niin klikkaa tulkkien videoiden kohdalta kolmea pistettä, eli tuolla on tuolla yläreunassa nämä pienet kuvakkeet jokaisella. Siellä on viittomakielen tulkit ja sitten sieltä löytyy tuo kolme pistettä ja sieltä valitse pin-video. Sen saa sitten näkymään. Mitäs muuta meidän piti tästä tulkita? Sitten vielä täällä on näitä, onko se nyt sitten oikeassa yläkulmassa näkyy näitä gallery view tai speaker view. Niin siinä voi valita, eli gallery view nimensä mukaisesti näyttää useamman, mä en tiedä näyttääkö se ihan kaikkien kuvaruudut Zoomissa, mutta useamman ihmisen kuvaruudun, että voi seurata. Ja sitten se speaker view, tai itse mun koneella se on itse enter full screen, niin se näyttää sitten isona aina sen henkilön, kuka puhuu. Että siitä voi sitten valita, että mikä on paras itselle. Että varmaan kun tulee jotain esityksiä ja tämmöisiä, niin sitten voi olla hyvä myös se enter full screen. Mutta sitten myös, niin, en mä tiedä, kai se on myös ihan, mikä on kätevää itselle, että miten haluaa seurata. On niin paljon eri näitä ikkunamahdollisuuksia tässä Zoomissa. Että... Kyllä, joo. Tosiaankin kaikki yleisön jäsenet voisi pitää mikrofonit ja kamerat pois päältä ja myöskin ne esiintyjät ja puhujat, jotka eivät juuri silloin ole vuorossa. Mutta tuolla chatin kautta, kuten on jo alkanutkin, niin siellä voi sitten kaikkea tarpeellista kommunikoida. Niin, meillä tätähän voi siis seurata sekä Facebookin kautta että Zoomin kautta. Eli sen takia tuolla näkyy, että tämä on recording, eli sitä nauhoitetaan. Mutta että jos ei halua siellä näkyä, niin tietenkin, tai kaikillahan nyt on kamerat joka tapauksessa pois päältä, ja sitten voi vaikka oman nimenkin, jos ei ole esiintymässä, niin laittaa sinne jonkun sellaisen, mitä ei niin helposti tunnista. Ja siis tosiaankin Facebookin kautta sitten siellä ei välttämättä nämä tulkkaukset näy. Eli jos haluaa tulkkauksia seurata, niin sitten kannattaa tulla mukaan tämän Zoomin kautta. Mutta... Julianna, miten menee? Sä oot Turusta. Mä oon Turusta. Suora lähetys Turusta meidän makuhuoneesta. Ja mites? Siis tosi hyvin. Mä en ole ennen juontanut mitään tapahtumaa, nimenomaan niin kuin juontajana. Niin sitten on aina jotenkin yhtä jännittävää. Ja varsinkin näinä aikoina tuntuu silti siltä, että höpisee vaan yksikseen, vaikka
oikeasti nytkin puhuu varmaan tosi monelle ihmiselle, ja varsinkin sitten, jotka katsoo tallenteen, niin sekin vielä, niin se on aina yhtä mielenkiintoinen kombinaatio, että kuuleekohan kukaan mua, kun mä puhun, ja sitten ei tavallaan ymmärrä sitä, että tosi moni kuulee. Mutta siis hyvin menee, juon taas kylmää kahvia, se on ihan fine. Ja musta tuntuu, että on jotenkin tosi kiva päivä, ja niinku, mä oon tosi iloinen, että tämä tapahtuma järjestetään ylipäätään ja että se saatiin näin hyvin siirrettyä etänä, koska sekään ei ole kaikista helpoita siirrellä näin isoja komponentteja etänä pidettäväksi. Aika kova suoritus kyllä mun mielestä. Niinpä. No, pitäisikö meidän nyt katsoa tähän väliin meidän yhteistyökumppanin Eelinin ja Lukkanin tervetuliaissanat? Eli Eelin hän on toivottavat meidät, haluavat toivottaa meidät, tervehtiä meitä, ja sitten meidän täytyy myös esitellä itsemme vähän tarkemmin ja kertoa vielä Didastakin vielä lisää. Mutta katsotaan tähän väliin Eelinin tervehdys. Hei Alla, hei kaikki Lilla Lykkänistä. Tervetuloa tämän vuoden Dida-festivaalin pääohjelmaan, joka vietetään tänä vuonna hieman eri tavalla. Nimeni on Eelin ja työskentelen täällä Lykkanissa tuottajana. Lykkan on suomenruotsalainen tiedotus- ja kulttuurikeskus, joka sijaitsee 12 eri paikassa ympäri Suomea. Työskentelen lastenkulttuurin ja saavutettavuuskysymysten parissa. Osallistaminen ja saavutettavuusasiat ovat lähellä sydäntäni. Siksi olen tänään erityisen iloinen, kun saan juhlia Disability Day Art and Action -festivaalin kanssasi. Lykkanin ja minun puolesta haluan toivottaa teille kaikille mukava ilta kotona näytön edessä. Tämä festivaali on sekä mahtavaa että erittäin tärkeä. Dida yhdistää tänä vuonna taas monipuolisen taiteen, kulttuurin sekä mielenkiintoisia keskusteluja. Se muistuttaa meitä siitä, että kulttuuriala on kaikille, niin yleisönä, näyttelijänä että tuottajana. Tiedän, että lava on tarpeeksi iso kaikille, jos vaan tila annetaan. Tänään annetaan runsaasti tilaa, taputuksia ja rakkautta kaikille. Lykka tillkvällens artister och ha en fin kväll där hemma. Siinä oli tosiaan Eelinin videotervehdys ja lopussa toivotti vielä ruotsiksi onnea illan esiintyjille ja kaikille mukavaa iltaa ruudun ääressä ja kotona. Musta se oli ihana, että sanotaan erikseen, että ruudun ääressä. Niinpä, koska sitähän tämä on. Mäkin sä sanoit, että sä striimaat makuuhuoneesta, mä oon täällä keittiössä. Ja siis Helsingistä tulee tämä mun lähetys. Jos mä ensin kerron vähän tästä Didan taustasta, ja sitten me voidaan vielä kertoa, keitä me ollaan. Eli Didahan on, tänään siis vietetään kansainvälistä vammaisten päivää, eli hyvää päivää ja iltaa kaikille. Tämä taidetapahtuma Disability Day Art and Action juhlistaa tätä päivää ja haluaa paitsi muovata asenteita, myös nostaa pinnalle esiintyjäkavalkaadillaan tuntemattomampia helmiä eri taiteen aloilta. Ja on aina tärkeää ollut tässä tapahtumassa nostaa keskustelun aiheeksi myös yhdenvertaisuuteen liittyviä polttavia kysymyksiä ja pureutua kaikkiin tabuihin, joita vammaisuudessa vielä on jäljellä. Eli monipuolista taidetta, kulttuuria, kantaa ottavia keskusteluja ja matalan kynnyksen tiloja. Toivottavasti tämä Zoomkin toimii sellaisena ja Facebook-striimi. Ja Didan järjestää siis iso verkosto yhteistyössä. Siihen kuuluu Abilis-säätiö, kulttuuriyhdistys Suomen Eukrea, tukilinjasäätiö, aulatyökodit, Kynnys ry, kulttuuria kaikille -palvelu ja vertaistaiteilijat. Ja meidän tapahtuman on tänä vuonna tuottaneet, siis olleet tuottajina Taru Perälä ja Johanna Mattila. Ja kaikki ollaan tehty
iso työ. Täytyy vähän jo tässä vaiheessa kehua itseä meidän kaikkien. Eli ollaan saatu siirrettyä koko ohjelma tapahtumaan etänä. Mutta meillä on kyllä tuolla Lillalukkanilla, siis siellä on tämmöinen etäyhteyksien kautta tuleva live-esitys, eli muutama esiintyjä on paikan päällä Lukkanilla, ja sitten me muut taidetaan olla eri lokaatioista. Aivan, eli meillä on siellä vähän niin kuin studio, ja sitten tämmöinen tekninen komentokeskus, eli meillä on siellä Hanna ja Riku ainakin toteuttamassa tätä teknistä puolta. Meillä on siis tämän päätapahtuman lisäksi, joka on nyt tämä tässä, niin Didan tapahtumathan levittäytyy pidemmällekin ajalle. Ja meillä on siis tässä meidän lisäksi niin tämmöisen Didan sateenvarjon alla paljon muitakin tapahtumajärjestäjiä. Ja näitä kumppaneita on tänä vuonna olleet Suomen kansallisteatteri, Ateneum, Tampereen postimuseo, Tampereen luonnontieteellinen museo. Ja sitten on ollut vielä tämmöinen Roso-tuotannon taidenäyttely tuolla verkossa Instagramissa. Ja se jatkuu vielä joulukuun ajan. Eli tämä Instagram-tili löytyy sieltä @rosoinsta. Eli kiitoksia kaikille myös sateenvarjon alla toimineille tapahtumajärjestäjille. Tässä on tietysti käynyt harmillisesti vähän sellaista, että on ollut paljon tämmöisiä työpajoja ja opastuksia, joihin on järjestetty erilaisia tulkkauksia, mutta sitten nyt kun museotkin ovat joutuneet mennä kiinni ja tämmöiset yleisötilaisuudet on ollut rajallista järjestää niitä, niin sitten osa näistä meidän Dida-sateenvarjon alla olevien kumppaneiden tapahtumistakin on valitettavasti sitten jouduttu perumaan, mutta siitä huolimatta on ollut hieno, että on tätä yhteistyötä toteutunut. Mutta nyt kerro Juliana ihan nopeasti itsestäsi. Joo. Esittely, ja mä voin sitten vielä kyllä, ja sitten lähdetään virallisen ohjelman pariin. Mutta siis sitä ennen tosiaan, keitä me juontajat ollaan. Mä oon tosiaan Juliana Brandt, 27 pian. Muutin just Tampereelta Turkuun, siksi kotipaikkani ehkä vaihtelee erilaisissa medioissa, mutta tällä hetkellä se on Turku. Mä oon itse taiteilija, vaikutan lavarunouden niin kun alalla. Oon tehnyt sitä 3 vuotta ja keikkaillut paljon Suomessa ja sitten muutaman kerran ulkomailla. Mä olen lisäksi tullut tunnetuksi radiotoimittajana sellaisesta upeasta radio-ohjelmasta Yle Puheella kuin Vammaiskultti. Ja audio ja radio kiinnostaa erityisesti, mutta tänään juhlistan taiteilijuutta. Kiva olla täällä. Joo, ja ihanaa tehdä sunkaan tätä juontohommaa. Kiitos. Vaikka me ollaan siis vasta eilen tutustuttu. On ollut hauskaa. Kyllä. Yhteistyö. Ja mä oon siis Maija Karhunen ja mä oon siis tanssija ja esiintyjä. Eli mä oon työskennellyt paljon Suomessa ja ulkomailla eri koreografia- ja ohjaajien kanssa monenlaisissa erilaisissa teoksissa. Ja sitten oon kirjoittanut taiteesta jonkun verran ja kulttuurialan kysymyksistä. Ja sitten vähän tehnyt kaikenlaista taidealan sekalaista hallintohommaa ja mitä kaikkea. Ja nyt mä oon siis tässä Kulttuuri ja kaikille -palvelussa ollut tämän vuoden töissä tämmöistä matkalla hanketta, onnistushanketta luotsaamassa, joka on siis myös pureutunut tähän vammaisten ja viittomakielisten taiteilijoiden tilanteeseen. Että mä oon tässä niinku juontamassa myös täältä Kulttuuri ja kaikille -palvelun puolelta. Mut nyt ensimmäinen ohjelmanumero. Ensimmäinen ohjelmanumero esittäytyy tässä. Eli meidän ihan eka ohjelmanumero tulee tällaiselta osuuskunnalta kuin Ursa Minor. Eli Ursa Minor on tällainen viittomankielinen esittävän taiteen osuuskunta, jonka tarkoituksena on nimenomaan etsiä ja tutkia kaikenlaisia uusia keinoja saavutettavuuden sekä inkluusion toteuttamiseksi nimenomaan niin kuin taiteen ja kulttuurin kentällä. Ja Ursa Minorin toimintaa voidaan jakaa 3 erilaisen osa-alueeseen, ensembleteatteriin, lastenkulttuurihankkeeseen ja sitten tämmöiseen taideopetus- ja tuotantotaloon.
Ja Ursaminarin työskentelykielet ovat siis suomalainen ja suomenruotsalainen viittomakieli. Ja tänään nähdään ohjelmassa siis tämmöinen teos kuin Valaslammessa. Ja Valaslammessa on siis tanssia ja fyysistä teatteria yhdistävä kehollinen näytelmä viittomakielisen taiteilijan kamppailusta yhteiskunnan tungoksessa. Esitys tarkastelee esiintyjän henkilökohtaista kokemusta enemmistön sulautumisesta niin omana itsenään taiteilijana kuin vähemmistön edustajanakin. Valaslammessa teosta on ollut tekemässä tanssiaesiintyjä Silja Ruonala, ohjaaja, koreografi Elina Kivioja sekä tuottaja Noora Karjalainen. Olkaa hyvä, Ursaminor. Moikka, mä oon Elina. Joo, eli me tutustuttiin sitä kautta, että sä olit mun oppilaana täällä Laajasalon opistossa. Ja jotenkin heti koin, että meillä on joku sellainen yhteys, tai mä en tiedä, oliko tämä molemmin puolista, mutta näin se, mulla tuli sellainen niin kuin fiilis. Ja sitten mä vaikutuin tosi paljon niin kuin sun siitä lavalla olemisesta ja siitä niin kuin ihan mielettömästä uskalluksesta, mikä sulla oli siellä lavalla tehdessä. Ja sitten musta aina tuntuu, että semmosia, mitä kaikkia ratkaisuja sä teit siellä lavalla, niin mä olen sellainen, että jes, just näin, että nämä on just niin kuin oikeita ratkaisuja. Niin mitenköhän se sitten lähti se meidän yhteistyö? Jotenkin jostain se sitten syntyi, että se varmaan liittyi johonkin meidän niin kuin visuaaliseen johonkin tehtävään. Ja sitten mä niin kuin hoksasin, että meillä jotenkin on ehkä jotain samansuuntaisia niin kuin mielenkiinnon kohteita, ja sitten me päätettiin kesällä tehdä sitä lyhäriä, jossa sitten lähdettiin niin kuin ihan uudenlaista tavallaan ilmaisun muotoa, voisiko sen niin sanoa, hakemaan. Musta on ihan älyttömän kiinnostava, niin kuin mielettömän kiinnostava aihe, koska tietenkin itse on niin kuin silleen, no kun itse on opiskellut taidetta ensin tanssijaksi ja sitten näyttelijäksi, niin on tietenkin käynyt niin kuin sen oman niin kuin kasvun taiteilijuuden kautta, ja sen jälkeen nyt kun olen opettanut pidemmän aikaa, niin sitten tavallaan on seurannut niitä ikään kuin niitä prosesseja niin kuin silloin sivusta. Ja sitten niin kuin, mikä musta niin kuin on myös ihan mieletöntä niin kuin sun tapauksessa vielä, kun sä tulet vielä niin kuin tavallaan vähemmistökulttuurista, että mikä on vielä tavallaan semmoinen ekstra, ikään kuin ekstra kieppi siinä, että kun taiteilijaksi kasvu ehkä muutenkin on haastavaa, niin saatika sitten vielä tavallaan, että kun siinä on niin isot ne kierrokset, että se on ollut niin kuin mulle hirveän avartavaa myöskin. No, mä olin osallistunut sun kurssille silloin, ja se oli semmoinen ensimmäinen kokemus, kun mä ajattelin, että mitä ihmettä, kun mä näin sen tyylin, niin mä tajusin, että se oli jotenkin tosi pysäyttävä, ja ymmärsin, että se on se tapa, millä itse haluaa tehdä, ja kun näin sen kokemuksen, niin se oli tosi, tosi vaikuttava minulle. Joo, koska kyllä itselläkin tuntuu, että kun tässä on kuitenkin niin silloin tavallaan isoja asioita musta niin kuin löydetään, tai semmoisia uusia juttuja, että mä luulen, että tämä on varmaan niin kuin mun puolesta taas tosi mielellään niin kuin semmoinen pidempi matka, että voidaan jatkaa tätä tutkailua, koska musta tuntuu, että täällä on niin paljon semmoista kiinnostavaa maastoa, mitä voidaan niin kuin löytää. Et samoinhan niin kuin, ihan niin kuin munkin työhön tavallaan viittomakielisyys on avannut ihan mielettömästi, että mä muistan vaikka jonkun hetken, kun me käytettiin, meillä oli jotain siinä meidän kesän lyhärissä niin kuin viittomia, mitä käytettiin, ja sitten kun mähän tietenkin lähestyn, kun mä en ole viittomakielen taitoinen, niin sitten kun mä lähestyn sitä ikään kuin liikkeellisesti vain fyysisenä, ja sitten kun tietenkin sulla on niin kuin ihan tavallaan siellä toiset merkitykset, niin mä muistan, että me tehtiin jotain viittomaa, ja sitten sulla tuli ihan silleen, että ei tätä voi niin kuin tehdä. Näin, ja se oli musta aivan äärimmäisen mielenkiintoista. Ehkä sitä, että tässä niin kuin jollain lailla musta haetaan sellaista uutta niin kuin muotoa ehkä, ja ilmaisu. Keinoa, että musta tuntuu, että me liikutaan niin kuin sekä siellä niin kuin tanssin, että fyysisen teatterin, että tanssiteatterin viittomakielisessä maailmassa. Että tässä on, niin kuin, joo, että tässä on niin kuin sillai monta kerrosta. Ja
pahoittelut viittomakielen tukeille pätkii video niin pahasti, että ei saatu puheenvuoroa teille valitettavasti puheelle tulkattua. Yes, hei, kiitos. Kiitos paljon Ursa Minorille tästä. Kiitos munkin puolesta. Ja tosiaan harmi, että video pätki. Se on aina nämä etähommat ja se, että kuinka monta ihmistä on paikalla. Mutta mä toivon, että siitä saitte silti ihmiset jotain semmoista kutkuttavaa. Niinpä. Ja tämäkin oli nyt siis tosiaan etukäteen tehty video, että tätä varsinaista esitystä ei ollut nyt mahdollista tässä etänä toteuttaa, mutta oli ihana kuitenkin kuulla näitä taustoja ja saada vähän tunnelmia ja varmaan sitten päästään näkemään teos jossain toisessa yhteydessä. Joo, mites? Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin, ainakin mun puolesta, että joo, olen valmiina ja toivottavasti muutkin. Nyt meillä olisi tässä seuraavana vuorossa yhden tiran järjestäjistä esittely, eli Abilis-säätiö. Nähdään heiltä tämmöinen video. Abilis-säätiö on siis, se on perustettu vuonna 1998. Abilis-säätiö rahoittaa vammaisten itse suunnittelemia projekteja, joiden avulla edistetään kehitysmaiden vammaisten ihmisten oikeuksia ja parempaa elämää. Ja tällä seuraavalla videolla nyt sitten nähdään ja kuullaan Abiliksen toiminnasta vähän laajemmin. Video on puhuttu ja tekstitetty suomeksi. Tästä Abiliksestä saa sitten lisätietoa myös sosiaalisen median eri kanavista, eli Facebookista, Twitteristä ja Instagramista. Ja nyt sitten tältä videolta siis pahoittelut tosiaan, että nämä videot nyt tämän Zoomin kautta ja Facebook-striimin kautta ehkä hieman tökkii, mutta toivottavasti saadaan niistä kuitenkin mahdollisimman paljon irti. Eli Lilla Lukkanin kommentokeskus, olkaa hyvä. Tiesitkö, että maailmassa on yli miljardi vammaista ihmistä? Heistä 80% elää matalan tulotason maissa. Kehitysmaissa vammaiset ovat edelleen kakkosluokan kansalaisia. Heillä on keskimääräistä matalampi koulutustaso ja vaikeuksia työllistyä ja osallistua yhteisen toimintaan yhdenvertaisesti muiden kansalaisten kanssa. Thank you people for loving us. Thank you for your support. Getting known because of the project. People are coming to acquire from us. Children are going to school. Suomalainen Abilis-säätiö on perustettu vuonna 1998. Säätiö rahoittaa vammaisten ihmisten itse suunnittelemia projekteja, joiden avulla edistetään kehitysmaiden vammaisten ihmisten oikeuksia
osallistumista, itsenäistä elämää, järjestötoimintaa, koulutusta ja työllistymistä. Vuosittain jopa 30 000 vammaista ihmistä pääsee mukaan projekteihin ja vähintään 250 vammaisjärjestöä saa mahdollisuuden toteuttaa itse suunnittelemansa projektin. Tämä on hurja määrä. Abilis-säätiön avustustoiminta kohdistuu kehitysmaissa toimivien vammaisjärjestöjen tukemiseen. Abilis juontuu latinan kielen kätevää, sopivaa ja taitavaa merkitsevästä sanasta habilis. Abilis kuvaa sitä potentiaalia, joka meissä jokaisessa on, kun meille annetaan mahdollisuus osallistua ja oppia. Abiliksen myöntämät projektisummat ovat varsin pieniä, usein alle 10 000 euroa. Abiliksen vahva kokemus ja omat verkostot takaavat nopean ja tehokkaan avun ruohonjuuritason vammaisjärjestöille. Monissa maissa säätiöllä on paikallisia työntekijöitä, jotka tuntevat maan kulttuurin ja opastavat uusia hakijajärjestöjä omalla kielellä. Kwa sababu amekuwa mkubwa na pia ni mlemavu. Because he has become older and is also disabled. Hajui kuongea. He doesn't speak. Erilaiset projektit, joissa vammaiset ihmiset voivat ansaita elantonsa, ovat yleisiä. Esimerkiksi ryhdytään kasvattamaan vihanneksia, omellaan vaatteita tai hankitaan perustiedot yritystoiminnan pyörittämiseen. My name is Wembu Yipspat from Umoja, Umoja Association for Persons with Disability. And I used it to have these products as an artist. I'm an artist by professional. So I've really the fund which I got from Abilis increased on my production. Right now I have more than 18 workers. I'm really so proud of Abilis. Very proud. Very proud. As accessible tourism in Vietnam is quite like new. So when we have a project about accessible tourism, so many local government officers, they say that, this is a need of everyone, including person with disability. So we need to pay attention about this issue. Kuitenkin projektien kaikkein suurin vaikutus näkyy vammaisten ihmisten elämässä, elinolosuhteiden parantumisena ja ympäristön asenteissa. Viranomaiset on saatu mukaan ja lainsäädännöllä on pystytty vaikuttamaan. Vammaisjärjestöt ovat vahvistuneet ja heidän jäsenistään on tullut aktiivisia kansalaisia. People with disability have now a very good opportunity of their livelihood as well as the educational opportunity, and particularly women with disability are now empowered, and the visibility of women with disability has been dramatically changed after Abilis supported these
self-help group of women with disability in the community level. So in general, people with disability have their space in the political transformation by influencing their issues for the policy transformation. So Abilis has supported both for the livelihood opportunity of people with disability as well as the enactment of the laws and the policy framework. Monissa maissa vammaisuuteen liitetään edelleen paljon häpeää ja taikauskoa. Perheet saattavat jopa piilotella vammaista sukulaistaan. Abiliksen tukemat vammaisjärjestöt pyrkivät muuttamaan asenteita ja parantamaan vammaisten ihmisten sosiaalista elämää. Abiliksen viesti on ihmiseltä ihmiselle. Viemme tätä viestiä eteenpäin tukemalla vammaisjärjestöjen projekteja kehittyvissä maissa. Se oli tosi hieno video. Mua alkoi jotenkin tanssittaan, kun musta toi musa oli niin semmoinen catchy. Catchy. Joo, siinä oli hyvä flow. Niin oli. Ja muutenkin siis mä oon kuullut vaan Adilipsen nimen, mutta mä en ole silleen tiennyt, että kuinka jotenkin laajaa toimintaa, niin jotenkin innostaa kyllä erityisesti vielä näin niin kuin vammaisten päivänä, että onpas oikeasti siisti ja laaja juttu. Niinpä. Joo. En mä tiedä. Pitäisikö sitä vaan porskuttaa eteenpäin? Tehdään niin. Meillähän on meillä on siis taiteellista ohjelmaa. Meillä on tässä 7 asti. Sen jälkeen meillä on paneelikeskustelu ja sitten kaikki varmaan odottaa illan huippukohtaa, kohokohtaa tai yhtä niistä. Eli vimmapalkintojen jakoa, joka alkaa sitten kello 19.45. Kyllä, sitä odotan itsekin. Mutta joo, voitaisiin mennä eteenpäin nyt sitten vaan. Eli seuraavaksi on ohjelmassa räppiä, ja tämä tulee itse asiassa nyt livenä suoraan sieltä Lukkanin komentokeskukselta. Mä oon itse tosi innoissani, koska mä oon koko ikäni kuunnellut paljon suomiräppiä ja hiphopia, niin tää on jotenkin erityisen innostavaa itselle. Eli seuraavana on vuorossa siis räppäri MC Separi, joka on CP-vammainen suomiräppäri, ja hän räppää omasta elämästään, vammaisuudesta sekä yhteiskunnasta. Separin räppi on kekseliästä ja rajua ilmaisua, mutta se musertaa yhteiskunnan asettamaa vammaisen muottia. Lauluissa on vihaisuutta ja turhautumista, mutta myös toivoa ja huumoria. Ole hyvä, MC Separi ja Lukkanin komentokeskus. Jees, kuuluuko ne? Kuuluu. Jees, tiedän vahvisti. Hello, buddy boy. Meet your own sympathy. Make a remedy. Yep, of you. Oh,
I'm the one who's
Kiitos MC Separille. Meillähän on ollut tässä Didassa useampikin näyttely. Voisin kertoa vähän niistä, että mitä on ollut ja mitä on vielä meneillään. Meillähän oli tuolla kaapelitehtaalla Helsingissä Hima ja Sali ravintolassa. Oli tuossa lokamarraskuussa muutama näyttely esillä. Eli siellä oli tämmöinen Hanna Väätäisen 30 unta tanssista näyttely. Eli se oli tämmöinen runollinen kokoelma sarjakuvia, jotka käsittelee tanssimisen, vammaisuuden, vaatteen tekemisen ja vanhemmuuden kokemuksia. Ja tämä oli Hannan ensimmäinen sarjakuvanäyttely. Ja Hanna postaa näitä kuvia mielestäni myös Instagramiin, että niitä voi käydä sielläkin katsomassa. Mä voin kohta etsiä sen, mikä se Hannan tili onkaan. Laittaa sen vaikka tuohon chattiin, niin sieltä näkee vielä näitä kuvia. Ja Hannan tanssivideo on myös esillä tuolla Vimeossa. Ja siihen löytyy linkki Didan nettisivuilta. Eli se on disabilityday.net. Mä voin laittaa senkin linkin tuohon, vaikka varmasti moni jo
tietääkin sen verkkosivun. Ja mun on siis pakko sanoa, että myös tämä mun pipo on Hannan tekemä. Hän teki sen mulle lahjaksi kerran, joo. Mä mietinkin, että mistä se oli. Se oli hieno. Joo, kiitos. Joo, mä siinä lukee siis devenir, mikä on ranskaa ja tarkoittaa joksikin tulemista. Oliko se tuosta Hannasta eteenpäin? No mä enempää laitan tuohon chattiin ne linkit, että miten pääsee Hannan työtä katsomaan. Ja sitten meillä oli siis toinenkin näyttely marras-joulukuussa siellä Hima- ja saliravintolassa Tero Kokon Mihin tulemme kerran, kuvia tulevaisuudestamme valokuvanäyttely. Ja se oli tämmöinen paikkatrilogia. Ja tämä oli aika kiinnostava, mitä Tero kertoi tästä. Eli kuvat ovat lähitulevaisuudesta, jossa eri energiamuodot alkoivat vain haihtua. Ei tiedetty miksi tai miten. Ne vain alkoivat haihtua, kunnes lopulta oli jäljellä yksi paikka, missä oli energiaa ja se oli paikka. Kuvat ovat syntyneet tunteesta, millä halutaan näyttää yksi mahdollisuus, jota kohti olemme ehkä menossa ja joka on jo osittain olemassa. Näitäkin kuvia näkee vähän tuolta verkkosivulta, eräältä verkkosivulta, jonka linkin mä voin laittaa tuohon myös tuohon chattiin. Ainakin Zoomin kautta seuraavat sitten pääsee näkemään ne linkit, ehkä Facebook-striiminkin seuraajat toivottavasti. Tai voin käydä ne sinnekin sitten lisäämässä. Niin, ne haluaisi vaikka lisää sitten sinne Facebook-tapahtumaan seinälle. Niinpä. Ja Didan kanavistahan noita myös, niitä on sielläkin paukutettu. Mutta nyt sitten meillä on tämmöinen kuvailutulkattu video muutamastakin näyttelystä. Eli toinen näistä on... Sanna taas. Joo. Sanna taas Mikkola niminen taiteilija. Aivan. Ja Sannan näyttely on nyt ollut esillä Ipikulmakuppilassa nyt marraskuun ajan. Sitten se on siellä jo päättynyt ja se on tämmöinen Mutation-sarja, joka käsittelee tunnetta elämässä harvinaisen sairauden kanssa, joka rajoittaa liikuntakykyä, mutta myös sitä, millaisena muut ihmiset näkevät sairastavan. Se kuvaa tunnetta, kun jokin eristää ja satunnaista halua tuudittautua kääreisiin hyvästellessä edesmenneen kissan. Ja se on eräänlainen sekatekniikalla tehty tutkielma, jossa pääasiallisena tekniikkana on akryyli, poikkeuksena vastie, kissakasvoinen hahmo, naishahmo, joka on kuivaneula vedossa. Töille on tyypillistä kantaottavuus ja peilaus sekä oma elämän kertaisuus. Sanna on siis Tampereella asuva Lapissa syntynyt taiteilija. Maalaa pohjoisen tummilla ja kylmillä väreillä. Hän on opiskellut taidetta Lymingan taidekoulussa, Nova-opinnoissa Nokialla sekä Tammikissa valokuvauksen erikoistumisopinnoissa. Ja hän on toiminut eri taide- ja vammaisjärjestöissä ja pitänyt Kynnys ry:llä Tampereella vammaisten taide. Ryhmää. Mutta nyt tämä kuulostaa todella kiinnostavalta ja nyt päästään katsomaan näyttely-esittely-video, joka on myös kuvaillut tulkattu ja tämän videon on toteuttanut toinen Didan tuottajista eli Johanna Mattila oman tiiminsä kanssa. Hei, tervetuloa tänne Ipikulmakuppilaan kuvataiden näyttelyyn. Täällä on Sanna taas Mikkolan töitä. Mutation-sarja. Tässä on sarjan ensimmäinen työ, Bastet, joka on toteutettu etsauksena, grafiikan työ. Kuva on taustaltaan vaaleankeltainen pystytyö. Siinä on ääriviivoilla hahmo, jolla on naisen alaston vartalo, josta puuttuvat kädet leikattuna lantiolta, eli niin sanottu torso. Päänä torsolla on kissan pää, jolla on suuret korvat ja jonka silmät ovat tyhjät.
tässä teossarjan toinen työ. Akryylillä ja musteella toteutettu Mortonin marssi, vaakatyö. Kuvan oikeassa laidassa näkyy lonkkaluu ja osa reisiluusta, joka on häivytetty korallimaisella kuviolla, joka jatkuu kuvan vasempaan laitaan. Väreinä on mustaa, okraa ja punertavaa. Työ on vaalealla taustalla. Tässä on kolmas teos, joka on pystytyö, jälleen toteutettu akryylilla ja musteella. Kuvassa ylälaidasta lähtee jalkojen luut nilkasta alaspäin, nilkkaluut, jalkapöydän luut ja varpaiden luut. Nilkkojen ympärillä on sammalmaista kuviota ja varpaista alaspäin samanlaista kuviota. Jalkapöydän luiden päällä on hiukan ruskeaa väriä häivytettynä, muualla mustaa ja okraa ja tausta jälleen vaaleako. Tässä neljäs työ, jonka nimi on Varpaat, jälleen toteutuksena muste ja akryyli. Vaakakuva, joka on ikään kuin jaettu keskeltä kahtia, tulee mieleen muistikirja. Vasemmalla puolella on ylhäällä tummennettua epämääräistä värialuetta. Alapuolella ikään kuin tyhjää. Oikealla puolella on piirrettynä jalat edestäpäin katsottuna, nilkasta alaspäin. Jalkojen ulkoreunat pikkuvarpaan kohdalta ovat hiukan hämärän peitossa, ikään kuin katoavat. Fokus on jalkojen keskiosassa, jossa isovarpaat menevät hiukan päällekkäin niin, että oikea jalka nojaa vasemman jalan isovarpaaseen. Tausta kauttaaltaan vaalea, kuvan päällä viivamaisia okranvärisiä kuvioita. Tässä on viides teos, jonka nimi on Rakas muumio. Kuvassa keskellä on muumioitu kissa, jonka pää on näkyvissä. Kissa on harmahtava väriltään ja sen silmistä näkyy läpi työn tausta. Työ on toteutettu akryyliväreillä. Muumio jatkuu kissan päästä alaspäin. Se on kuin kapaloitu siihen muumiomalliin. Tausta on vasemmalta ylhäältä kulmasta sinivihreä ja siinä on vähän vaaleaa rosoista jälkeä mukana. Oikealla alhaalla kissan muumioidun vartalon kohdalla taustaväri on enemmän punaisen, pinkin ja sinisen värejä, jotka limittyvät keskenään. Yes. Eli siinä oli taidetta, joka oli kyllä tosi mielenkiintoisen näköistä. Kiitos Sanna taas ja kiitos kuvailutulkkaus. Oli hauska päästä katsomaan niitä tälleen ruudun välityksellä. Seuraavaksi meillä myös jatkuu näyttely, virtuaalinen näyttely ja taiteilijoiden esittely. Ja seuraavana meillä on taiteilija, taidemaalari Artturi Nokelainen. Hän on valmistunut Vapaasta taidekoulusta vuonna 2017. Artturin taiteen tekeminen on monipuolista. Siihen liittyy erilaisilla välineillä maalaamista ja piirtämistä, installaatioiden tekoa sekä tämmöisiä ready-made-teoksia. Artturi on sanonut, että hänen mielestään taide muuttaa ja kehittää yhteiskuntia ja muuttuvat ja kehittyvät yhteiskunnat puolestaan taidetta. Lisäksi hänen mielestään taide on sekä syntymä, elämä että kuolema. Artturilla on vielä näyttely esillä joulukuun loppuun asti IPI-kahvilassa siellä Porthanian kadulla. Tai tiellä, kumpi se nyt on, mutta IPI-kahvilassa kuitenkin. Ja mun mielestä meillä oli hänenkin teoksistaan kuvailuja
tulossa, niin pääsemme myös niitä kurkistamaan seuraavaksi. Hei, tervetuloa jälleen tänne IPI-kulmakuppilaan. Täällä on nyt esillä Artturi Nokelaisen kädet-sarja. Tässä näette pystytyön, jossa on taidemaalarin vasen käsi tehty vuonna 2020. Työ on piirretty värikynillä valkoiselle pohjalle. Se on aika realistinen. Kuvassa on käsi ranteesta ylöspäin. Sormet osoittavat kohti työn yläreunaa kämmenselän puolelta. Rystyset ovat korostuneet ja aika suuret. Kämmenselkä on väritetty realistisesti, mutta varjostuksia on tehty vastaväreillä. Kontrastit ovat melkoisen suuria. Työ on hiukan kolmiulotteinen, mutta ei kauttaaltaan. Tässä näette Artturi Nokelaisen toisen työn nimeltään taidemaalarin oikea käsi, joka on ikään kuin vastapari taidemaalarin vasemmalle kädelle, tehty myös vuonna 2020. Tämä käsi on myös ranteesta ylöspäin kuvattuna kämmenselän puolelta. Sormet osoittavat ylös kohti teoksen yläreunaa. Värit ovat hiukan lempeämmät, pehmeämmät ja lämpimämmät. Ja kämmen näyttää ikään kuin hiukan pyöreämmältä kuin vasen käsi. Värit ovat todellakin punertavia, kellertäviä, mutta kuitenkin melko realistisia. Yes, se oli vuorostaan Artturi Nokelaisen teoksia. Ja ne on tosiaan vielä seinillä katsottavissa livenä IPI-kulmakuppilassa, mikä on jotenkin kivaa, että sinne voi tosiaan mennä vielä katsomaan. Ja Maija laittokin vielä noita linkkejä eri taiteilijoiden teoksiin ja someihin tuonne chattiin. Niitä voisit myös käydä klikkailemassa. Kello tulee pian vartin yli 6. Ja me oltiin suunnitellut tähän kohtaan tauko, eikö ollutkin näin? Eli joo, tauko. Joo, nyt ollaan tykitetty ohjelmaa siihen tahtiin, että pidetään pieni hengähdystauko ja palataan 15:30. Eli 18:30 palataan linjoille. All right. Pitäisikö jatkaa? Pitäis. Mä uskon, että kaikki on pitäneet hyvän tauon ja voidaan aloitella lisää. Niinpä. Pitäisikö meillä juontajilla on semmoinen oma WhatsApp-kanava, jossa me kommunikoidaan. Ja me just käytiin siellä keskustelua siitä, että me unohdettiin kuvailla itsemme ihan täysin. Ja me unohdettiin myös pyytää kaikkia muita kuvailemaan itsensä, vaikka meillä piti olla se rooli tässä, että me muistutetaan ihmisiä siitä. Siitä. Mutta emme muistettu sitä edes itsekään tehdä. Mutta tehdäänkö se nyt? Tehdään se nyt. Haluatko vaikka aloittaa? Musta tämä on tosi hieno konsepti. Mä en ole ikin tajunnut itse tehdä tätä ja nyt mä oon ihan sellainen, että pitää kyllä ottaa käyttöön. Hyvä. Annan pallon sulle. Vailla itsensä. Eli mä oon tämmönen aika pyöreä kasvoinen, vaalea hiuksinen. Sitten mulla on huulipunaa ja silmälasit, jotka on tämmöiset, niissä on sininen tämä yläsanka ja sitten on metallinen tämä alasanka, aika pyöreät lasit. Sitten mulla on vaaleat puolipitkät hiukset ja sitten mulla on tämmöinen just tämä pipo, minkä mainitsin aikaisemmin, tämmöinen violetti. Se vähän kimaltaa ja sitten siinä lukee tosiaan kirjailtuna toi Devenir-sana. Mulla on tämmöinen pilkullinen kauluspaita ja muuta ei sitten oikeastaan minusta tässä videolla näykään, paitsi tuolla takana näkyy sitten tuommoinen kaappi ja sen päällä kaikenlaisia astioita ja maljakkoja ja
vesikannu ja sitten näkyy vähän tuolla jotain verhoa tuolla toisessa laidassa. Haluatko kuvailla itsesi? Mä voin kuvailla itteni. Mä oon tosiaan Julianna Brandt ja vitsi, musta kuvailu on tosi huikeeta. Tai jotenkin tarkastelee itseään ihan eri tavalla kuin kuvailee. No ensinnäkin mulla on täällä jotenkin valitettavan hämärä valaistus täällä meidän makkarissa, koska joulukuu on edelleen tosi pimeä täällä Turussa, niin siis auringonvalohan ei tule pitkään. Mä oon tosiaan meidän makkarissa. Täältä ei näy mitään muuta kuin tyyli vaaleet seinät ja sitten meidän takaovi tuonne vaatekomeroon, jonka laitoin nyt kiinni, koska meidän vaatekomero on tosi sotkunen. Mutta miltä mä näytän ja miten mä kuvailisin sitten, niin tällä hetkellä mulla on, no se ei ehkä ihan hirveä video näy, mutta mulla on semmoinen vihreä huivi päässä. Mä tykkään solmia huiveja päähän. Mulla on tummanruskea polkkatukka ja sitten mulla on tosi paksu otsatukka. Sen lisäksi mulla on isot ruskeat silmälasit, jotka on itse asiassa puusta tehnyt. Nämä on tosi cool. Mulla on pari lävistystä naamassa, nenässä ja huulen yläpuolella. Sitten mulla on aika terävät kasvot. Mulla on korkeat poskipäät. Se erityisesti näkyy, kun täällä hymyilen paljon. Tykkään pitää kuulokkeita etähommissa, niin mulla on tällaiset valkoiset johdolliset kuulokkeet. Päässä hieman näkyy mun topin yläosaa. Mulla on tämmöinen musta toppi ja ei näy hirveän hyvin, mutta mulla on olkapäästä ranteeseen asti myös tatuointeja. Että se on myös yksi semmoinen visuaalinen asia itsessäni. Mut sen näköinen tyyppi mä oon ja jos esiintyjät myös tästä illasta vielä eteenpäin haluaa itseään kuvailla, niin ovat siihen hyvin tervetulleita tai silleen, että se olisi kiva, jos kuvaillaan. Tai sitten jos jo muuten haluaa jotenkin kirjoittaa itsestään kuvailuja, niin saa. Tosiaan tämä oli hieno tapa, jonka aion ottaa käyttöön, että kuvaillaan myös itseään. Kello on sen verran, että voisin esitellä meidän seuraavan taiteilijan. Eli meidän seuraava taiteilija on Riikka Hänninen. Ja Riikka Hänninen on syntymäsokea laulaja ja lauluvalmentaja, jonka laululliset intohimot vaihtelevat kansanmusiikista laulelmaan ja laulumeditaatioista progressiiviseen rockiin. Viimeksi Riikka on nähty The Voice of Finlandissa laulamassa voimaloitsuja. Ja kenties loitsuja saamme kuulla nytkin livenä Zoomista siellä, missä Riikka ikinä onkaan. Ole hyvä. Kiitos. Minä olen täällä Helsingin Arabiassa. Terveisiä täältä minun olohuoneesta. Nyt mä laitan nämä kuulokkeet pois korviltani, että mä en kuuntele tätä puhelimen pölötystä näin, mutta otan kuvailuhaasteen vastaan. Mulla on polkkatukka, mulla on päällä tämmöinen tunika, joka on beessi ja siinä on sitten vähän sinistä ja punaista ja siinä on tämmöiset liehuvat hihat. Ja mulla on kaulassa hopeainen koru, joka on, se on vähän niin kuin siellä sen korun ala, se on noin mandariinin kokoinen koru, vaikkei se ole sen näköinen, mutta se pinta-ala on sellainen. Ja siinä korun alalaidassa on semmoinen kaari, joka sitten suippenee kolmiomaisesti ylöspäin. Sen korun nimi on Neidon Vaaja ja voimaloitsu toisen mulle. Ja nyt laulan teille lauluja. Voitte laulaa mukana, kun teillä on siellä kuitenkin ne mikit kiinni, niin aina siinä kohtaa, kun tuntuu siltä, että ai, tämän mä oon kuullut ennenkin tämän kertosäkeen tai jonkun muun asian, niin hyödyksikääpä mukana siitä, että voi tulla hyvä mieli.
ensimmäinen laulu on Sirkka-Liisa Sassin Käsialaa. Ja onko nämä kaikki mun laulut kertoo siitä, mikä meidän elämässä on tärkeintä, kun me kaikki halutaan rakkautta, me halutaan antaa rakkautta ja saada sitä, ja me halutaan saada voimaa ja antaa sitä, niin nämä kaikki käsittelee sitä. Ja tämä ensimmäinen laulu on nimeltään Toive kaikilla sama. Ihmisellä on kasvot, silmät, korvat, nenä ja suu. Kädet, jalat ja ruumis, joskus jotain näistä puuttuu. Monta väriä luontoa kieltää, monta kokoa muotoa mieltää, mutta toive kaikilla sama, olla jonkun rakastama. Mutta toive kaikilla sama, olla jonkun rakastama. Ihmisiä on kahta, miehiä ja naisia, poikia ja tyttöjä ja jotkut siltä väliltä. Monta väriä luontoa kieltä, monta kokoa muotoa mieltä, mutta toive kaikilla sama, olla jonkun rakastama. Mutta toive kaikilla sama, olla jonkun rakastama. Ihmisiä on aina, köyhiä ja rikkaita, sairaita ja terveitä, ja monet siltä väliltä. Monta väriä luontoa kieltä, monta kokoa muotoa mieltä, mutta toive kaikilla sama, olla jonkun rakastama. Mutta toive kaikilla sama, olla jonkun rakastama. Ihmisiä on meitä, nuorina ja vanhoja. Päältä vanha voi olla, vuorta nuorempi sisältä. Monta väriä luontoa kieltä, monta kokoa muotoa mieltä, mutta toive kaikilla sama, olla jonkun rakastama. Mutta toive kaikilla sama, olla jonkun rakastama. Näin se on. Kiitos. Aplodit kulkevat ilmateitse tänne minulle. Hyvät vibat on täällä. Seuraava laulu on tehty juhlalauluksi Abilis-säätiölle. Abilis-säätiöhän on vammaisten ihmisten säätiö, joka auttaa toisia vammaisia ihmisiä toteuttamaan, luomaan omaan elämäänsä mahdollisuuksia työtä tuolla kehittyvissä maissa, tosi hurjissa olosuhteissa. Ja mä luin näitä tarinoita, näiden ihmisten tarinoita, jotka oli saaneet sen sysäyksen ottaa ohjat, elämän ohjat omiin käsiinsä. Ja vaikutuin siitä tosi paljon ja tein tämän laulun. Tämä on englanniksi. Tämän nimi on To Work, To Be Loved and To Love. I was born with a
seed in my heart, a seed of so beautiful rose. With help of some sunshine and water and love, it was meant to blossom and glow. But I grew up in the shadow of shame. I was told I was useless as a weed, until somebody came with their little flame and showed me I still have my seed. So now when I meet someone else who's disabled, I know they have their flower inside. And if I can't bring them the sunshine, I can share my spark and the light. I am whole though my body is broken. I'm alive though they told I'm half dead. I am ready and willing and able to work, to be loved and to love. No. That I could be a mother or a wife, but I never gave up the dream of my heart that someday I could lead my own life. Then I met my sisters of faith. I developed their power and hope. They showed me how I could stand up for myself and do so much more than just cope. So never say that you are not able before. You have seen how it goes, and if you can't work with your fingers, then maybe you can work with your tongue. I'm alive though they told I'm half dead. I am ready and willing and able to work and to love. I am whole though my body is broken. I'm alive though they told I'm half dead. I am ready and willing and able to work. Nyt on tullut voimaloitsuvin aika. Mä olen valmistanut teille ihan tätä iltaa varten semmoisen ihanan loitsuitsan taustan. Tälle loitsulle tämä nähtiin tosiaan siellä The Voice of Finlandissa. Nyt siitä pidennetty versio saa kestää enemmän kuin 1,5 minuuttia. Ja tämä on siis alun perin Hedningarna yhtyeen kappale. Tässä on nainen. Ja sen jälkeen mä yhdistelen vähän sielunveljiä ja Pertti Kurikan nimipäiviä, koska molemmilla heistä on erittäin hyvä asenne. Mutta nyt mennään loveen. No niin. Tuulen Tuomas. Tuulen Tuomas. Tässä on näin. Tässä on Tuulen Tuomas. Tässä on näin. Tuulen Tuomas. Tuulen Tuomas. Tässä on näin.
Tästä jatkuu festivaaliohjelma. Minä pidän täällä henkeä ja kiitän kaikkia. Kiitos. Hei, kiitos. Ihan mahtava keikka. Kiitos. Jotenkin meni kyllä ihankin luihin ja ytimiin. Mahtava. Todellakin. Ja ihanaa, että meidän chatti on niin liekeissä myös. Kyllä. Herättää paljon kommentteja. Nyt siirrytään Kipin Kapin seuraavaan ohjelmanumeroon, joka on
taiteilija Teija Kustulan videoteos, tanssivideoteos. Sen nimi on Pimeys voittaa valon. Ja Teija on kotoisin Petäjävedeltä ja hän työskentelee yrittäjänä omassa yrityksessään. Ja yrityksen nimi on Valoisa pimeys. Ja Teijan osaamisessa yhdistyy myönteinen ajattelu, elämänhallinta, dramaturgia ja pyörätuolitanssi. Laitetaanko Teijan video pyörimään?
Yes. Se oli voimakas teos myös. Musta tuntuu, että kaikki teokset ja taide on tänään ollut voimakasta ja hienoa. Sen lisäksi teidän teokseen liittyy vielä seuraava teksti, jonka voin lukea. Tarina valottaresta. Valotar rakastaa valoa. Eräänä päivänä tulee pimeys. Pimeys saa tanssien valottaren pauloihinsa ja laskee tämän ylle mustan viitan. Valotar sulkeutuu pimeyteen tuskaisesti eristäytyen itseensä. Kun pimeys on vienyt valon, katuu pimeys tekoaan. Hän haluaa tuoda takaisin valottarelle valon, laskien hänelle valkoisen viitan. Pimeys ja valotar tanssivat valottaren takaisin valoon. Tämän jälkeen valottaren valo on suurempi kuin koskaan. Eli tällainen liittyy vielä tähän videotanssiteokseen. Kello onkin jo sen verran, että voidaan siirtyä tuonne paneelin puolelle. Mikan kuvailu. Joo, otatko sä sen vaikka? Joo. Eli tosiaan Mikan Lemisen eli MC Separin vielä kuvailu. Eli minulla on lyhyet ruskeat hiukset, silmälasit, punainen teepaita ja farkut. Asuni muistuttaa Super Mario -pelihahmon asua. Vain henkselit puuttuivat. Joo, se oli aika havainnollinen. Musta se oli tosi jotenkin luova ja oivaltava kuvailu. Hyvä, että muistit tuon kuvailun. Eli joo, siirrytään paneelin puolelle. Mä voisin aluksi tässä esitellä paneelin teeman yleisesti ja sitten ketä ihmisiä siinä paneelissa on mukana. Sitten Panda ainakin laittoi chattiin kuvailun itsestään, voin sen lukea ja tarjoan kuvailutulkkausmahdollisuutta myös muille panelisteille. Mutta seuraavana on siis paneelikeskustelu, jonka teemana on toiseus ja eristäminen. Paneelin puheenjohtajana toimii Taru Perälä, joka on Kynnys ry:n kulttuurisihteeri ja Didan tuottaja. Panelisteina puolestaan toimii juontajaparini huikea Maija Karhunen, taiteilija Noora Karjalainen, sosiaalityöntekijä Jodit Melaku ja aktivisti Panda Eriksson. Ja seuraavaksi otan täältä. Maija itseään jo kuvaili teille kaikille, joten se on varmaan niin kuin covered. Ja Panda on kuvailut chattiin itseään näin. Olen muunsukupuolinen 29-vuotias. Minulla on pyöreähket kasvot ja pieni leukaparta sekä vaaleat viikset. Minulla on vaaleanruskeat hiukankiharat hiukset olkapäihin asti. Minulla on päällä musta teepaita, jossa on painautus, jossa on Trans ry:n logo ja nimi. Minulla on käsivarsissa tatuointeja. Takanani näkyy olohuoneeni, jossa on viidakkoteemainen tapetti ja kookas kuparin värinen kattolamppu, jossa on useampi polttimo. Tässä oli Pandan kuvailu ja annan pallon muille panelisteille ja Talulle ja kaikille. Olkaa hyvä. Joo, eli mä oon Taru Perällä. Mulla on yllä tämmönen musta mekko, hieman polvien yläpuolelle jää. Ja mulla on hiukset, vaaleat hiukset kahdella letillä. Mun takana näkyy tollanen Dida-logo, missä on mustalla taustalla tommosella violetin sinertävällä lukee Dida. Ja sitten mä käytän mustaa pyörätuolia. Todennäköisesti se ei täällä kuvassa näy, mutta jos joku haluaa sen tiedoksi. Joo, meillä on tosiaan tänään tervetuloa kaikki panelistit. Mukavaa, että pääsitte mukaan, vaikka tilanne muuttui moneen kertaan.
ja toivottavasti kaikkien yhteydet toimii. Aiheena meillä on tänään toiseus ja eristäminen. Ja lyhyesti mä voisin tässä mainita, että toiseudella tarkoitetaan sellaista yksilöiden tai ryhmien vastakkainasettelua ja yksittäisten erojen etsimistä. Ja toiseutta käytetään siis lähinnä terminä silloin, kun puhutaan monella eri tieteen alalla semmoisesta tilanteesta, että minä vastaan muut ja nuo vastaan ne. Ja toiseus voi olla myös toiminnallista olettamista. Huikatkaa panelistit lyhyesti, että olette täällä linjoilla. Kyllä olen, eli Judit. Judit voi vaikka aloittaa kertomalla itsestään ja kuvailla itsensä. Okei, eli mä oon Judit Melaku, Kynnys ry:n työntekijä. Mulla on mustat, paksut hiukset ja tumma iho. Mulla on kaulahuivi, mustavalkoinen ja mustavalkoinen paita ja sitten valkoinen huppari. Ja mulla on kuulokkeet ja silmälasit. Tänään esiinnyin Kynnyksen työntekijänä, että työni puolesta olen täällä. Ja myös käytän pyörätuolia. Joo, Panda Eriksson on myös täällä. Kiitos, mä sain tosiaan tuon kuvailun jo sieltä juontajalta. Mä oon tosiaan muun sukupuolinen aktivisti. Olen tehnyt saavutettavuuskonsultin tehtäviä ja nykyään sitten siirtynyt sairaanhoitoalalle ja yritän kaikissa tehtävissä ajaa mahdollisimman laajasti ihmisoikeuksia ja pyrin miettimään sitä, miten voisi kehittää esimerkiksi julkisia palveluja niin, että ne olisivat paremmin soveltuisivat kaikille. Kiva olla täällä. Kiva. Noora täällä. Eli voisin olla seuraavana, eli on siis Noora Karjalainen. Ja olen taiteilija. Sen lisäksi myös teatteri Ursa Minorin taiteellinen johtaja. Ja voin kuvailla hieman itseäni. Mulla on pitkä ruskea tukka. Ja sen lisäksi mulla on tänään musta paita ja vihreän sävyinen tämmöinen viltti tässä sylissä, koska täällä kotona on tosi viileä ja mä oon helposti vilunen, niin mulla on viltti sylissä ja mulla on vaaleanpunaiset silmälasit ja mä istun tässä tietokoneen ääressä, täällä on vähän hämärää ja mulla on tommonen kohdevalo, joka valaisee mut niin, että viittomakielen tulkit näkee, mitä mä viiton, eli on viittomakielinen. Ja taustalla mulla näkyy tuolla valkoinen kaappi ja siihen on laitettu erilaisia tommosia värikkäitä pieniä muistilappuja, jotka on tuolla taustalla. Semmonen. Ja on siis tosi tosi mukava olla täällä tänään teidän kanssa. Niin. No mä nyt olen itse asiassa jo esittäytynytkin aikaisemmin ja myös kuvaillut itseni. Totta. Joten me voidaan mennä nyt kysymysten pariin ja ennen sitä haluan muistuttaa, että myös chatissa voi kommentoida kysymysten välissä tai esittää panelisteille jatkokysymyksiä näistä kysymyksistä. Eli ensimmäisenä kysymyksenä, millaisissa tilanteissa olette kokenut toiseuden tai eristämisen tunteita? Järjestysvapaa. No, Judit, eli minä voisin aloittaa. Eli puhun työni puolesta tavoista, jolloin vammaisia voidaan usein eristää, eli esimerkiksi myönnetään tai ei myönnetään tarvittavia avustajatunteja, tai et kun ei myönnetty, niin silloin on aika hankala sitä toteuttaa niitä asioita, mitä itse haluaa, että sitten tavallaan eristäytyy, että ei ole mahdollisuus sitten tehdä niitä asioita. Esimerkiksi tänä korona-aikana on nyt vierailukielto monessa asumisyksikössä muun muassa, ja josta Suomi on moitittu kansainvälisesti, eli että pitäisi olla jotain muuta ratkaisua kuin että eristetään niin paljon liian pitkään niitä ihmisiä, jotka asuu sellaisissa paikoissa. No mä voin ainakin sanoa, että siis olen kokenut
vahvoja toiseuden ja eristämisen tunteita ja kokemuksia esimerkiksi taidekoulutukseen pyrkiessä. Se oli käytännössä aika mahdotonta ainakin Suomessa pyrkiä korkeakoulutukseen niin kuin tanssin alalla, siis kandidaatin tutkintoa opiskelemaan, että se oli lähinnä niin kuin, että sanottiin jo etukäteen, että voi tulla pääsykokeisiin, mutta tiedetään jo lopputulos etukäteen, että et voi päästä ja ei ollut tavallaan mahdollisuuksia saada niitä sellaisia mukautuksia, mitä olisi siinä pääsykokeessa saattanut tarvita. Ja sitten, niin kuin, että tavallaan niin kuin joissakin muissakin koulutuksissa myös tuolla Euroopassa niin tuli vastaan se, että tämä koulutuksen niin kuin, tavallaan suorituskriteerit pitäisi muuttaa täysin. Että sen niin kuin, tavallaan, koska mäkin siis käytän pyörätuolia, niin sä niin kuin reputtaisit kaikki nuo tanssitunnit ihan niin kuin jo lähtökohtaisesti siksi, koska olet tuollainen, niin sitten se oli varmaan toiseuden eristämisen kokemus. Ja sitten varmaan no tietysti aina niissä tilanteissa, kun ei jotenkin pääse johonkin paikkaan, että tulee joku ei-saavutettava paikka, niin siinä niin kuin tavallaan tulee sellainen tunne, että tämä ei ollut tarkoitettu minulle. Ja sitten myös ne saattaa olla tosi semmoisia hienovaraisia niin kuin pieniä asioita arjessa jotenkin, että miten niin kuin ihmiset kohtaa toisensa tai ketä ne kuuntelee tai kenet ne ottaa vakavasti tai ketä ne uskoo tai niin kuin tämmöisiä asioita. Joo, Panda tässä. Mä voin kertoa seuraavaksi, että mä huomaan oikeastaan ehkä kahdessa asiassa näitä teemoja, eli toinen on tämä sukupuolivähemmistöön kuuluminen, on sellainen, joka aiheuttaa sen toiseuden tunteen siinä mielessä, että muun sukupuolisuus ei ole ehkä niin tunnettu asia Suomessa kuitenkaan sitten vielä, vaikka mediassa puhutaan aiheesta ja ajatellaan ehkä, tai sanotaan tällaisia ehkä väheksyviä asioita, kuten se, että etkös nyt voisi vaan mennä johonkin tavalliseen pukkariin tai tavalliseen WC-tilaan tai näin. Ja paljon semmoista, että sitä ei tavallaan oteta ehkä niinkään tosissaan, että se on todellinen tarve, että se ei ole tavallaan valinta tai semmoinen, mitä voisi niin kuin ikään kuin roolina suorittaa, vaan se on ihan arjessa, että mä menen nukkumaan muun sukupuolisena ja mä herään muun sukupuolisena ja se on ainut kokemus, mitä mä tiedän. Ja sitten toinen on ehkä se, että sairastan kroonista kipusairautta, joka oireilee oikeastaan vain välillä. Eli mulla on kausia, jolloin siihen ei liity minkäännäköisiä erityisiä tarpeita ja sitten on kausia, kun liikkuminen on haastavaa ja monet asiat on haastavia ja kun ei näytä, ehkä ihmiset ajattelee, että se näyttää jotenkin päälle päin siltä, että sillä ei voisi olla minkäännäköisiä tällaisia tarpeita, että sillä niin kun se näyttää normin mukaiselta, niin huomaan, että välillä sitäkään ei ehkä oteta tosissaan, etenkin kun on välillä niitä kausia, missä ei ole kipuja eikä oireile. On välillä aika haastavaa kamppailla myös itsensä kanssa, miten se vaikuttaa omaan identiteettiin ja kokemukseen se, että on kroonista kipua, joka välillä on todella vaikeuttaa elämää todella paljon ja sitten välillä ei tavallaan sitten niin kuin tunne sitä ollenkaan. Niin nämä on tämmöisiä asioita, jotka saa pohtimaan itseään ja tavallaan pakottaa reflektoimaan ja myös huomaan usein, että ne aiheuttaa sitten semmoisen toiseuden kokemuksen. Joo, no näin viittomakielisenä kuurona, niin tuntuu usein sillä tavalla, että semmoinen niin kuin toiseuden kokemus on ehkä semmoinen vähän vakituinen tila, että se kulkee mukana koko ajan jollain tavalla mun elämässä, enemmän tai vähemmän tilanteesta riippuen, että joskus ihan joku niin kuin arkipäivän tilanne voi olla sellainen kaupassa käynti tai muu, niin tavallaan siitä tulee tosi tietoiseksi, että mä oon erilainen. Että jotenkin ne semmoiset olettamukset ja muut, että ne on niinku suurempia tai pienempiä, tai että esimerkiksi arkitilanteissa, miten kohtaa asioita, niin sellaisissa niitä ilmenee.
Ja sitten mä oon esimerkiksi itse aina tietysti, mä oon tottunut siihen, että mä tulkkaan, tilaan aina viittomakielen tulkin itselleni aina, että se on jotenkin semmoinen niin kuin semmoinen niin kuin vaikka vahva sisäsyntyinen asia jo niin sanotusti, että no, tämä on se, mitä täytyy tehdä. Jotenkin tuntuu, että joutuu tehdä vähän enemmän vasta niin kuin verrattuna muihin kuuleviin, koska se on niin kuin välttämättömyys, että pystyy olla. Mutta silloin, kun laitoitte näitä kysymyksiä ennakkoon ja niin kuin mietin sitä ja sellaisia, niin kuin mitä itse haluaisin niin kuin ehdottomasti nostaa keskusteluun tähän nyt meille, niin mitä tuli mieleen, niin se, että silloin opiskeluaikana, kun opiskelin Turussa ensin, silloin Taideakatemiassa Turussa teatteri-ilmaisun ohjaajaksi, ja nyt sitten opiskelen teatterikorkeakoulussa maisteritutkintoa tällä hetkellä, teatteripedagogiaa, niin mä oon opiskellut kuulevien kanssa koko tämän ajan. Mä oon ollut ainoana viittomakielisenä siinä opiskeluyhteisössä aina, ja niin kuin se, että niin kuin ihmisten kanssa työskentelyyn liittyen mulla ei ole mitään ongelmaa, että mun mielestä niin kuin dialogi sujuu heidän kanssa niin kuin todella hyvin, mutta ehkä tavallaan se teatteriperinne ja tavallaan ne teatterin säännöt ja se, miten tavallaan niin kuin on luotu niitä sääntöjä ja millä tavalla niin kuin tavallaan teatterissa vaikka arvostetaan erilaisia asioita, niin huomaa, että ne luotu niin kuin kuuleville, niin mä usein huomaan sen mun niin kuin teatteriharjoituksissa tai esityksissä, missä tahansa, niin huomaat, että siellä tulee sitä esteellisyyttä, että mä en voi esimerkiksi käyttää jotain tai muuta, että se ei niin kuin sovellu esimerkiksi minulle, niin tavallaan se on niin kuin sellaista jatkuvaa vähän niin kuin haastetta ja hereillä olla siitä, että joku ei esimerkiksi toimi minulle ollenkaan, niin tavallaan se on niin kuin sellainen vaikka, jos mä niin kuin vertaan vaikka siihen mun luonnolliseen läsnäoloon, miten mä olisin, niin se on tavallaan se vaikutus on niin kuin tosi suuri, jos tulee joku semmoinen esteellisyys, joka tuntuu, että se ei itselle toimi. Mutta työelämässä esimerkiksi, niin tietysti kun taidealalla työskentelen, niin kun muiden taiteilijoiden kanssa, kun työskentelen, jotka on vammattomia taiteilijoita, he kuuluu valtaväestöön, niin usein niissä tilanteissa voi olla aika vahvoja ennakko-olettamuksia tai ennakkoluuloja liittyen kuuroihin ja kuurouteen. Et esimerkiksi kuuro ei voi tanssia, kuuro ei voi laulaa, kuuro ei voi, kuuro voi olla turvallisuusriski ja muuta. Et tämmöistä saattaa tulla ihan niin kuin suoraan minulle. Ja sitten kolmas asia, minkä vielä haluaisin vielä mainita tässä kohtaa, niin on esimerkiksi niin kuin rahoitus. Että jos taiteilijana haluaa hakea tukea rahoitusta niin kuin omalle työlleen, niin jos rahoittajiin on yhteydessä, niin usein ajatellaan, että mä oon vähemmistötaiteilija, kun mä oon viittomakielinen taiteilija, että no miksi sä haet, kun teillähän on varattu tuo rahoitus, ja että tavallaan, että eikö tuo riitä, että voit yhdistää tämän siihen, mutta tavallaan mun mielestä ne ei ole sama, että ne on niin kuin taiteilijat on taiteilijoita, että ei voi tavallaan määritellä sen mukaan, että koska taiteilijuus on niin moninaista, että jotenkin itse ajattelee sitä, että mitä voi ilmaista, mitä ei. Taiteilijuus on monenlaista ja se ei välttämättä ole aina vähemmistötaidetta, mitä me tehdään. Täällä tuli chatissa kommentti, että tosi ongelmallista, että taidekouluissa nähdään niin kuin se, että pitää olla tietyllä tavalla kyvykäs esimerkiksi silleen, että näyttelijän on pakko olla kuuleva tai tanssijan täytyy pystyä juoksemaan. Haluaako joku kommentoida tästä kysymyksestä vielä jatkoa? Mä voin sanoa ehkä sen verran. Musta tuntuu, että tämä teatteriala on nyt se, mihin on myös sukupuolivähemmistöön kuuluvana törmännyt useita kertoja tässä tämän kuluneen vuoden aikana. Esimerkiksi siitä, että millaisia tarinoita tai millaisia representaatioita saa näyttää lavalla. Ja että aika usein ajatellaan, että niin kuin valtaväestölle suunnattu teatteritaide, niin että se on ihan ok, jos se on loukkaavaa tai vaikka se representaatio on tosi yksipuolinen ja antaa semmoisen jotenkin vähän tyhmän tai ikävän kuvan vähemmistöihin kuuluvista ihmisistä, koska se on vaan taidetta. Ajatellaan, että taide on pyhää ja siinä saa tehdä ikään kuin mitä vaan. Ja sitten kuitenkin niin edellytetään, että ne, jotka tekee sitä taidetta isoilla lavoilla, on nimenomaan niitä valtaväestöön kuuluvia, vammattomia, sissukupuolisia, jotka
ei ulkonäkökään ei saa hirveästi tavallaan poiketa, että pitää olla semmoinen mahdollisimman tyhjä taulu, että sä voit omaksua jonkun roolin, vaikka mä ajattelin itse, että siinähän niin kun, siis taiteessa kerrotaan ihmisten tarinoita, niin eikö sen pitäisi silloin olla ihmisten näköistä? Niinpä, hyviä ajatuksia ja niin kuin itsekin kyllä törmännyt, kun kulutan paljon taidetta ja teatteria muutenkin, niin silleen törmännyt just noihin pointteihin, mitä Noora ja Panda nostitte esille. Seuraava kysymys olisi sitten, että onko olemassa joku teos miltä tahansa taiteen alalta, joka kuvaa teidän mielestä parhaiten toiseutta? Tai jos sellaista ei ole, niin minkälaiselle taiteen alalle te toivoisitte sitä? Minä voin aloittaa taas. Ainakin toi Jenni Julia Wallinheimo on töissä käsitellyt eristämistä yhtenä esimerkkinä. Old normal, always normal -teos. Suosittelen. Noora. No voisin sanoa tähän kohtaan sellaisen, että mä yritin miettiä siis tosi kovasti tätä, mutta nyt tämän illan aikana me ollaan nähty siis todella monta esitystä tässä tapahtumassa, joista mulle on tullut siis todella vaikuttunut olo ja jotenkin siitä on tullut aivan semmoinen niin kuin aivan kokonaisvaltainen ja pysäyttävä ihana olo, että jotenkin ehkä itse haluaisi niin kuin ehdottaa sellaista, mikä liittyy läheisesti omaan kokemukseen ja mihin itse vahvasti kiinnittyy, niin on tämä Silja Ruonalan tämä rohkea teos, joka nyt niin kuin kumpuaa hänen omista kokemuksistaan ja tulee teatterilavoille, niin jotenkin tämä Valas Lammessa on sellainen, joka on ihana, mutta valitettavasti nyt tämä etätoteutus ei sillä tavalla niin kuin onnistu. Tämä koronatilanne tietysti on mikä on, niin meidän ensi ilta on valitettavasti siirtynyt ensi vuoden puolelle, mutta mä lämpimästi suosittelen sitä teille kaikille, että se on kyllä upea teos tähän teemaan. Joo, mustakin tuntui ensin, että mä niin kuin mietin tätä kysymystä hirveän pitkään, tai sillä lailla, että apua, että en mä niinku osaa yhtä teosta valita. Niinku monesti sit siinä teoksessa on niinku niin paljon kaikkea muutakin. Jotenkin se tuntuu yhtäkkiä kauhean monimutkaiselta kysymykseltä. Mutta niin, ehkä ajattelin sit sellaisia niinku just tekijöitä, no just mitä niinku tänäkin iltana ollaan nähty, että joka ainakin niinku, että se taide niinku kumpuaa siitä toiseuden eristämisen kokemuksesta, ei niinku välttämättä sille, että se vaan niinku kuvaa sitä, vaan se on niinku jo sitten, niinku, että siitä tulee sellainen energia tai joku sellainen raivokkuus ehkä. Et ehkä tuli niinku vaikka Pertti Kurikkaa mieleen tässä, ja se mainittiinkin jo tänä iltana, että tavallaan niinku sitten, että kun se kumpuaa sieltä, niin ja sitten tuo siihen jonkun sellaisen niinku vastauksen siihen maailmalle, siihen, mitä saa kokea. Ja se on aina hienoa. Ja, joo. Mä oon oikeastaan samaa mieltä Maijan kanssa tästä, että musta on, mun on ihan mahdoton ehkä mainita mitään yksittäistä teosta, mutta tuli just tässä mieleen nyt, kun kuuntelimme esimerkiksi ihan tätä Riikan esitystä, niin just se semmoinen, niin kun mä haluan aina ennen kaikkea kuulla ihmisten omia tarinoita niiltä ihmisiltä itseltään. Ja mun mielestä tämä ajatus, mitä Noora nosti esiin myös tästä, että se on haasteellista, kun sitten leimataan ikään kuin vähemmistötaiteilijaksi, niin se on tosi ikävää. Et mun mielestä se suuri haaste olisi, että miten me saadaan ikään kuin ihmiset puhumaan ja kertomaan omia tarinoitaan sellaisella tavalla, että se oikeasti kuuluisi ilman, että sitten leimataan, että on tämmöinen vähemmistöjuttu. Tähän jos keksisi ratkaisun, niin olisin iloinen. Mutta toistaiseksi mä oon pyrkinyt siihen, että mä kulutan aika paljon sellaista kulttuuria, mitä just tällaiset ihmiset tekee itse, ihmiset kirjoittaa itse. Että ikään kuin se on semmoinen taiteen ja aktivismin risteymäkohta, että se on se, mistä mä saan voimaa ja mitä mä niin kun arvostan tosi paljon, että kun huomaa, että ihminen on laittanut
itsestään siihen taiteeseen, niin silloin se melkein väkisin on myös aktivismia, ja se on musta tosi voimakasta. Joo, kiitos. Hyviä teoksia tuli esille, ja sellaisiakin, mitkä ei varmasti ole olleet muille tuttuja, ja erityisesti Noora täytyy laittaa työryhmässä kalenteriin sitten, kun meillä alkaa esitykset pyörimään. Toivotaan, että se tapahtuu pian ja korona ei pitkity. Chatin puolella pohditaan, että vaikka on alkanut tulla rakenteiden kyseenalaistamista, niin silti oletukset on hirveän vahvoja esimerkiksi koulutusten puolella. Niin mitä teidän mielestä sille tilanteelle pitäisi tehdä, että vielä enemmän saataisiin niitä rakenteita ja oletuksia murtumaan? Eli juuri äänessä taas. Eli ei kannata tyytyä siihen, että vaikka se on aika tylsää, että aina pitää sanoa niitä meidän mielestä tai minun mielestä, sinun mielestä itsessään selviä asioita, että muiden mielestä on ihan eri, että erikoinen tai erilainen tai pitää hakea jostakin muualta, että pitää tuoda, että pienellä muutoksella pysty osallistumaan, pysty tekemään niitä asioita, ei saa eristä jatkuvasti. Että meillä kaikilla on ainut elämä ja jokaisella pitäisi olla mahdollisuus toteuttaa niitä asioita, mitä itse haluaa ja mistä haaveilee. Että ei saa olla, että kun sulla on tietty vamma tai tietty tarve tietyille asioille, niin ei saa olla niin iso asia, että pitäisi eristää tai pitäisi miettiä eri tavalla, että okei, meillä on tällainen koulutus, mutta kun sulla on tämä, niin ei onnistu, vaan että kyllä pitäisi jokaisen oppilaitoksen ja koulun miettiä, että miten saadaan kaikkia ihmisiä osallistumaan, kaikkia ihmisiä ottamaan siihen sisään, jotka pystyy ja jotka ovat kiinnostuneet ja näin, että yhdessä saadaan enemmän. Ja vaikka on tylsää, niin ei kannata sitten jättää niitä asioita, vaan että taistella. Että ei ole kiva joka asiassa taistella, mutta niin kauan kun saa sen, mitä itse haluaa, niin ei anneta periksi. Meillä on tässä kohtaa paneelia noin 10 minuuttia aikaa, mutta jos jollakin on vielä kommentoitavaa, niin saa toki sanoa. Niin, tuolla oli hyvä Sarilla tuolla chatissa, että ehkä pitää vaan tykittää ja kolkuttaa isosti, että vammaiset alkaa tulla osaksi taidekenttää luovemmin, niin, no luovemminkin ehkä, mutta luontevammin. Ja sitten, että onneksi on yhdenvertaisuuslaki ja transihmisten osalta tasa-arvolaki ja sen 6. pykälä. Joo, eikö mä mietin vaan, tuolla oli Nikolailla, hän pyysi puheenvuoroon, siis anteeksi, näin ei tullut mitään. Joo, kiitoksia. Kamera ei täällä tunne, mutta ei se haittaa. Mä vähän palaisin tuohon, mistä Panda puhui, ehkä, että ikään kuin kaikkien ei-enemmistöön kuuluvien tekemä taide helposti nähdään vähemmistötaiteena tai näin. Ja sitten toisaalta on kyllä ollut huomaavina, että viime vuosien aikana aika voimakkaasti, niin kuin, ei pelkästään taiteen, vaan muillakin kentillä on ikään kuin alettu enemmän painottamaan moninaisuutta, mikä on tietysti hyvä asia. Ja sitten tuntuu, että välillä se on kyllä hiukan niin kuin kapeasti hahmotettu niin, että moninaisuus tarkoittaa niin kuin, ikään kuin tuntuu, että niin kuin enemmistö on vielä silleen jotenkin mukaan vähän niin kuin vastentahtoisesti hyväksymässä todellisuuden muuttumista. Jotenkin tuntuu, että tyliin asia pystytään käsittelemään vaan sillä tasolla, että ikään kuin yksi vähemmistöryhmä, vaikka seksuaali- ja sukupuolivähemmistöt tai maahanmuuttaneet tai vammaiset tai muun sukupuoliset vaikka, niin ikään kuin yhdellä kerralla päästetään pramille, että jotenkin sitä kautta minua on tullut mieleen, että kun myöskin mitä viime vuosina on paljon puhuttu intersektionaalisuudesta, ja se on niin kuin sinänsä mun mielestä hyvä ja kannatettava
slogan ja asia, mutta välillä tuntuu myös, että se on vähän niin kuin ontto, että se on tosiaan pelkkä iskulause. Ja sitä kautta mietin, että olisiko niin kuin sitten taas, kun tämän keskustelun teema on enemmän niin kuin taidepuoli, että olisiko mieltä niin kuin hakea jonkinlaisia niin kuin konkreettisia liittolaisuuksia. Ja sitten toisaalta myös se, että miten sitten eri vähemmistöryhmiin joko ulkopuolelta leimattavat tai itse identifioituvat, niin suhtautuisi semmoisiin ikään kuin yhteistyötarjouksiin. Että tavallaan nähtäisikö se, eikä se välttämättä ole pelkästään niin kuin hieno ja positiivinen juttu, että se täytyy totta kai tehdä niin kuin herkkyydellä ja tarkasti, mutta voisiko siinä myös nähdä jotenkin sellaista kyseenalaistavaa voimaa, että ikään kuin kaikki vähemmistöt yhdessä onkin yhtäkkiä enemmistö, ja tavallaan sitä kautta haastaa sitä niin kuin hegemoniaa, joka on niin kuin valtaväestöllä. Tässä tulikin itse asiassa hyvä paneelin lopetus. Voitte panelistit kommentoida vielä lyhyesti tätä. Joo, kiitos. Musta toi oli ihan äärimmäisen tärkeä puheenvuoro. Ja tää on jotain, mitä musta tuntuu, että mihin mä törmään mun työssä myös nyt terveysalalla. Tuntuu, että ajatellaan, että jos esimerkiksi on vammainen, niin sitten ei voi olla niin kuin mitään muuta, että sitten kaikki siihen päälle on ihan sellainen, että oi, että voiko olla esimerkiksi vammainen, joka onkin homoseksuaali, että sitten ollaan sellainen, että wow, että se on iso ja dramaattinen asia, ikään kuin olisi mahdotonta kuulua kahteen vähemmistöön samaan aikaan, tai vaikka, että eihän kukaan meistä edusta mitään yhtä ryhmää tai tällaista, mehän nimenomaan se moninaisuus tarkoittaa sitä, että on hirveästi eri aspekteja meissä jokaisessa, niin musta toi on tosi kaunis pointti tai semmoinen ajatus, mitä Nikolai toi esille, että jos ruvetaan miettimään moninaisuutta, niin kukaan ei ole oikeastaan niin kuin normaali niin sanotusti tai normatiivinen tai normin mukainen, koska meissä kaikissa on niin valtava variaatio, niin mä ainakin otan tämmöisenä voimaannuttavana totuutena nyt se, että me kuulutaankin kaikki oikeasti enemmistöön, ja ne, jotka kuvittelee olevansa normaaleja, niin ne on ne vähemmistöläiset sitten. Et hyvä ajatusleikki mun mielestä. Onko jollakin vielä paneelin loppupuheenvuoro? Haluaako joku? Noora? No mä voisin tähän vielä sanoa, että mitä mä tuonne chattiin on kirjoittanut ja myös tuolla on kommentteja, mitä te olette sanonut, niin mun mielestä haluan vielä tässä kohtaa sanoa kaikille, että kiitos. Aivan äärettömän paljon on saanut uusia ajatuksia ja mun mielestä nämä tilaisuudet, missä kokoonnutaan, niin saadaan mahdollisuus kerätä ajatuksia. Ja mun mielestä toi, mitä Panda sanoi tästä taiderepresentaatiosta, niin se herätti musta myös semmoisen ajatuksen, että se olisi ehkä yksi semmoinen väylä, jonka kautta me voidaan viedä sitä viestiä ja ehkä vaikuttaa niihin rakenteisiin ja tuoda esiin niitä ongelmia, joita siellä on, ja ehkä niin kuin taiteen kautta jotenkin pystyä niin kuin muuttamaan sitä ja ehkä kyseenalaistaa sitä, mitä se on. Ja saman aikaan niin kuin tavallaan muuttamaan sitä diskurssia, jota tällä hetkellä on, ja vaikka niin kuin terminologiaa, mitä käytetään ja mitä valitaan käyttää, niin sen kautta meillä olisi välineitä vaikuttaa siihen. Kiitos, Noora. Haluaako Maija tai Juudit vielä kommentoida? No joo, siis tässä on tullut monta asiaa, mitä on niin kuin tosi paljon pohtinut. Että tämmöinen yhteistyö on tosi tärkeää eri vähemmistöryhmien välillä ja silleen, että kukaan ei unohda jotakin toista, koska se on sitten kuitenkin sitä niin kuin ihmisten todellisuutta, että ei ihmiset muutenkaan elä missään omissa siiloissaan, vaan meissä on sitä variaatiota. Ja no sitten tuosta, kun puhuttiin, että pitääkö olla vähemmistötaiteilijat, pitääkö heille olla vaikka omat rahat tai ja mitä niin kuin huonoa, ja että voiko siihen myös sisältyä jotain hyvääkin, että tarvitaanko semmoisia väliaikaisia, niin kuin me ollaan tuossa matkalla hankkeessa paljon pohdittu sitä, että voiko se jossain tilanteessa kuitenkin olla, että olisi väliaikaisesti joku rahoitus, joka boostaa jonkun tiettyyn vähemmistöön kuuluvien taiteilijoiden
tilannetta, niin en tiedä, se on niin kuin tosi vaikea kysymys. Ja nyt sain taas tästä sitten uusia ajatuksia siihen. Joo, eipä mulla muuta, mutta ainakin musta tuntuu, että kaikesta tästä, niin että siinä on paljon sellaista, mitä pitää tehdä pitkäjänteisesti valitettavasti. Se vaatii aika paljon kärsivällisyyttä ja se tuo ihmisille myös paljon energiaa ja voimaannuttaa ja niin kuin siltä musta on ainakin tuntunut tämänkin tapahtuman aikana. Mitä tämän kaiken lisäksi lisään on, että ihminen voi voimaannuttaa pitämään ääntä omista kokemuksistaan. Että yksin ei kannata, yksin on vaikea, mutta kun yhdessä saadaan enemmän, että jos tuntuu siltä, että on mulla on paljon asioita ja mä oon pitänyt ääntä yksin, mutta tarvitsen toisen ihmisen tukea, niin on sen takia järjestöä. Esimerkiksi Kynnys ry, että meihin voi olla yhteydessä ja mietitään ja pohditaan, että mitä tehdään. Mutta työni puolesta olen nähnyt, että kun nostetaan meteliä ja pidetään sitä omista kova ääntä, niin silloin kyllä asiat rupesivat toteutumaan ja tapahtumaan. Mutta se ei ole aina kivaa ja elämä yleensä ei ole aina kivaa, sillä välillä on kiva ja välillä on huono, se on ihan elämää. Mutta kun ei anneta periksi, että kuka sanoo mitä, ihan sama, mutta tiedän mitä mä haluan, silloin pidetään sitä omasta visiosta tiukasti kiinni. Mutta ei jäädä yksin, vaan pitää etsiä sellaisia ihmisiä, jonka kanssa voisi tehdä yhteistyötä ja keskustella asioista, että muillekin kuuntelijoille, että jos tuntuu välillä, että ei ole voimavaroja, että on paljon asioita, mitä haluaa. Että esimerkiksi erilaisten palvelujen, vammaispalvelujen hakemuksesta tai että mistä aloitaan, niin voi olla Kynnys ry:n työntekijöiden yhteydessä. Autamme ilolla. Tätistä pyydetään lyhyesti puheenvuoroa. Nimimerkiltä AM. Kuuletteko te mua? Kuuluu. Ihan loistavaa. Mä tuohon chattiin jo kirjoitinkin, mutta ihan vaan tiedoksi kaikille, että mä oon Yle Kioskin tuottaja. Ja meitä on jo pitkään vaivannut Yle Kioskissa niin kuin representaation puute. Ja me halutaan niin kuin lisätä ja kasvattaa sitä. Ja niin kuin mulla on itselläni hyvin läheinen ystävä, joka on vammainen homoseksuaali. Ja häntä lainatakseni se oli silleen, että vittu mua ärsyttää, kun aina niin kuin kahdella jalalla kävelevät tekee juttuja vammaisille. Niin tämä on niin kuin sellainen asia, mihin me halutaan oikeasti Yle Kioskissa puuttua ja muuttaa. Ja niin kuin mä siihen chattiin kirjoitin, että jos ihminen istuu pyörätuolissa, niin se osaa puhua ihan kauhean paljon muustakin asiasta kuin siitä pyörätuolista. Että jos teillä on niin kuin innokkuutta ja halua ilmiantaa omaa osaamisaluettanne, mistä te olisitte valmiita niin kuin puhumaan tai tulee kertomaan tai taustottamaan tai ihan mitä tahansa, niin jos te laittaisitte mulle sähköpostia, niin mä saisin kartoitettua meille sellaista katalogia, mistä me voitaisiin kysyä joltain muultakin kuin aina kääntyä siihen oikealle ja kysyä siltä vieressä istuvalta valkoiselta heterokollegalta, että tunnet sä ketään. Et meillä olisi niin kuin valmiiksi semmoinen porukka. Me halutaan kaiken sukupuolisia, me halutaan kaiken rotusia, me halutaan kaiken värisiä, me halutaan yhdellä jalalla tai seitsemällä jalalla käveleviä, me halutaan niin kuin koko tämä universumi siihen, ja me halutaan Rovaniemeltä ihmisiä, Kilpisjärveltä, me halutaan niin kuin Ahvenanmaalta, joka puolelta, koska me ollaan aika paljon enemmän kuin tämä kehäkolmosen sisäpuoli. Aivan loistava lopetuspuheenvuoro, ja ihan varmasti moni täällä seuraajista itseni mukaan lukien otan tästä kopin ja ollaan yhteydessä. Mä haluan kiittää panelisteja ja koko työryhmää, koska mä oon myös toinen tuottajista, niin tää on kyllä ollut uskomaton rutistus kaikin puolin ja hyvää vammaisten päivää. Kiitos samoin. Kiitos. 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 Kiitos munkin puolesta. Oli tosi kiinnostavaa kuunnella ja tuli semmoinen niin kuin yhteisöllisyyden ja kuulluksi ja nähdyksi tulemisen kokemus niin kuin jotenkin erikseen vammaisena pilkku
myös taiteilijana. Et oli hienoa. Kiitos tästä kovasti. Eikö Maija sitten jatketa vaan eteenpäin ohjelmassa viimeisimpiin numeroihin? Kyllä. Nyt on nimittäin vuorossa Vimma-palkinnon jako. Kyllä. Mä voisin kertoa nyt vähän enemmän Vimma-palkinnosta kaikille kuulijoille ja kokijoille. Eli siis tosiaan Kynnös ry ja Tukilinjan säätiö myöntävät Vimma-palkinnon vuosittain sellaiselle taiteentekijälle, joka on tuonut vammaisuuteen ja toimintarajoitteisiin liittyviä kysymyksiä yhteiskunnallisen keskusteluun taiteellisesti korkeatasoisella tavalla. Palkinto voidaan myöntää minkä tahansa taiteenlajin edustajalle. Palkittavaa sai ehdottaa avoimella haulla ja ehdotuksia Raadille tuli tänä vuonna myös useita. Kaikille palkituille tarjotaan mahdollisuus esitellä teoksiaan ja työtään sekä Kynnys galleriassa että vammaispoliittista taidetta esittelevällä vuosittaisella Crossover Festivalilla Helsingissä. Olen ollut joskus way back runoilijana crossovereilla ja se on kovin hieno festari. Voin suositella. Ja Raadista sen verran, että Vimma-palkintoraati koostuu tänä vuonna Kynnys ry:n kulttuurisihteeri Taru Perälästä, kulttuuriyhdistys EUCREAn hallituksen jäsenestä, runoilijasta, näyttelijästä Riku Ryynäsestä, Tukilinjalehden päätoimittaja Iiris Tenhusesta, kriitikko Aleksis Salusjärvestä, Suomen arvostelijaliiton edustajana sekä saavutettavuusasiantuntija Outi Salonlahdesta kulttuuri- ja kaikille palvelusta. Tässä tällainen tietoisku Vimma-palkinnosta. Joo, ja meillähän piti olla täällä palkintoa jakamassa viime vuoden Vimma-voittaja, eli runoilija Rosanna Fellman, mutta hän on nyt valitettavasti sairastunut eikä päässyt tänään paikalle, mutta kannattaa kuitenkin tsekata Rosannan tuotanto. Hänen ensimmäinen runokirja on tällainen kuin Strömsöburna, joka julkaistiin 2019, ja se oli myös tänä vuonna Ylen Tanssiva Karhu-palkinnon ehdokkaana. Ja Rosannalla on tosi hienoja runoja, eli kannattaa ostaa tuo kirja ja, tai lainata se kirjastosta ja tutustua hänen tuotantoonsa. Mutta meillä on nyt sitten palkintoa jakamassa Vimma-raati, ja siis tässä on tosiaankin ensin on, se ei ole siis vain yksi palkinto, vaan oikeastaan kolme. Eli on kunniamaininta, sitten on loitsuvimma ja sitten on tämä varsinainen Vimma-palkinto. Eli joo, tämän ensimmäisen kunniamaininnan tulee jakamaan Aleksis Salusjärvi. Moi kaikille. Saanko mä aloittaa? Ole hyvä. Ole hyvä. Terveisiä Raadista ja tervetuloa palkintojen jakotilaisuuteen. Tämä on tosi hassua hoitaa netin välityksellä, kun tekisi mieli halata ja koskettaa kaikkia voittajia. Täällä on mahtava, niin kuin aina palkintoraatimeininki, niin tämä on ollut mahtavaa ja ihanaa. Ja mä aloitan tämän palkinnon jakotilaisuuden kunniamaininnalla ja todella merkittävällä. Kunniamaininta on oikeastaan hieno sana ja hieno palkinto, koska kunniaa tälle palkinnolla kunniaa halutaan nimenomaan osoittaa ja kunniaa halutaan todistaa. Ja kunniamaininta annetaan Sekasin toiminnalle. Tämä kuulostaa nyt hassulta, mutta Sekasinhan on kansanliike. Se on nimenomaan Sekasin toiminta on täsmällinen ilmaisu, koska Sekasin on Ylen Raamasta alkanut projekti, joka on muuttunut toiminnaksi, kansalaisliikkeeksi. Palkintoperusteemme kuuluvat näin. Sekasin toiminta ja sen ympärille kehittynyt yhteisö, TV-draamasarjat, nuorten chat-palvelu ja kirjat on pandemia-aikana osoittanut voimansa ja tarpeellisuutensa. Uraa uurtava, vertaistukea ja yhteisöllisyyttä tarjoava toimintamalli pohjaa mielenterveyskuntoutujien osallisuuteen ja tositarinoihin, ja sen yhteydessä käsitellään tärkeitä
usein vaiettuja kokemuksia. Sosiaalisen toiminnan keväällä pitkälti lakattua moni nuori jäi myös ilman hoitoyhteisöä. Sekasin toiminnan tarjoama tuki on ollut korvaamatonta. Sekasin on onnistunut vähentämään mielenterveyteen liittyvää häpeää ja lisäämään nuorten yhteisöllisyyttä. Työn pitkäjänteisyyden on mahdollistanut alkuperäisen draamasarjan lämmin huumori ja vankka totuuspohja. Se on onnistunut synnyttämään ruohonjuuritason kansanliikkeen ja haalimaan mukaan toimintaansa useita eri tahoja. Mikä meihin teki erityisen vaikutuksen ja mikä on tässä niin kuin jotenkin harvinaisen onnellista ja mieletöntä on se, että kaikki tietää, mitä tarkoittaa epäonnistumisten kierre. Että yksi asia jättää toiseen ja sitten meillä on hirveä määrä onnettomuuksia. Mutta harvoin me puhutaan onnistumisten kierteestä. Ihan yhtä hyvin voi tapahtua niin, että yksi onnistuminen johtaa toiseen onnistumiseen, josta kasvaa tällainen niin kuin mieletön juttu, ja sen jälkeen meillä on käsillä kansanliike, sen jälkeen meillä on käsillä tämmöinen todellisuus, jossa me ollaan onnistuttu voittamaan niitä asioita, joita yleensä on hävetty, joita yleensä pidetään puutteina. Mä teen työtä sellaisten nuorten parissa, joilla on valtavasti nepsypuolen ongelmia, ja mä näen läheltä tämän maailman. Ja sekaisin ansaitsee kaiken kunnian, mitä sille ikinä voidaan antaa. On ihana olla antamassa tätä palkintoa ja on suuri kunnia elää tällaisessa yhteiskunnassa, jossa tällaisia asioita tapahtuu. Ei muuta kuin lisää bensaa liekkeihin. Mahtavaa, onnittelut. Kiitos. Voisitko puhua lisää? Toi kuulosti niin ihanalta. ei mulla ole mitään lisättävää. Ei mulla ole mitään lisättävää. Mä haluan vaan, että tämä jatkuu tämä kaikki. Jani, mä puhun sun päälle, koska sä oot siellä. No mä oon täällä. Mä oon täällä mun Che Guevara ja mun hampaattoman ja karvattoman kissan kanssa. Sekasiniin kuuluu olennaisena osana tämmöinen kirja kuin Kirjeitä tuntemattomalle nuorelle, johon Jani muun muassa yritti kirjoittaa kirjettä, mutta käsikirjoittajana hän ei osannut, niin hän pyysi tyttärensä ystävää kirjoittamaan kirjeen, ja siitä tuli varsin hieno. Mut se, mikä paljon parempi kuin mun kirjeestä olisi tullut. No niin, sä sanoit itse, joo. Mutta se, mikä tässä on kaikkein hienointa, on, että näyttelijä Carolina Blackburn on silloin, kun kirja ilmestyi, hän löysi sen tuoreeltaan, niin hän on käynyt Tampereella lasten syöpä- ja verisairaalassa, veri- ja syöpäsairaalassa, mitä se nyt meni. No anyway, lukemassa näitä kirjoja, ja siellä on 4-vuotiaasta 17-vuotiaaseen asti potilaita. Ja nämä kirjat on tarpeeksi lyhkäisiä, ne audiot on minuutista 5 minuuttiin, että ihminen jaksaa kuunnella, pystyy keskittymään. Niin Karoliina Kasastossa me tehtiin nyt 1,5 vuotta Ylen lakiosaston kanssa duunia, mutta nyt nämä kaikki kirjeet on 27 näyttelijän tai äänialan ammattilaisen toimesta luettu äänikirjeiksi. Ja ne löytyy kaikki Yle Areenasta. Ja tämä on mun mielestä se, että se mahdollistaa myös sen, että vaikka sä et pystyisi, näkisi tai osaisi lukea, niin sä voit kuunnella ne kaikki. Ja mä haluan Carolina Blackburnille nostaa tästä hattua. Nyt sä saat Jani jatkaa. Kiitos. Joo, vai haluatko Aleksis jatkaa? Meillä on täällä siis palkinnon saaja myös linjoilla. Elikkä meillä pitäisi olla sekaisin pyörien edustaja. Kyllä, eli Sutelaisen Satu Mieliarjusta, mutta itse asiassa kaikki edellä puhujathan on palkinnon saajia. Tuolla chatissakin, ketä te olette, eli Jani Pösö on kirjoittanut sekaisin, niin Anna-Maria Talvi on tuottanut toisen Ylen kamppikseen, ja Mastoma ja Markkukin näytti olevan linjoilla, ja mä olen siis sekaisin chattia pyörittävä, sekaisin posleidiksi tiimini nimeämä, ja on aivan valtava kunnia saada tämä kunniamaininta. Mä pyyhin täällä jo silmäkulmia tuossa, kun Aleksis puhuu, ja erityisesti nämä perustelut lämmitti meitä, mä oon tiimille, niin ei ole jakanut, ja sydämiä sateli sieltäkin. Ja on ihan totta, että on harvinaista, että hyvästä seuraa hyvää, ja niin tässä on vähän käynyt. Ja tänä vuonna sekaisin chattiin on otettu yhteyttä 156 000 kertaa, mikä kertoo ihan mielettömästä tarpeesta ja siitä, että nuoret haluaa tulla kuulluksi ja tarvitsee tukea, ja he kokee sekaisin sellaiseksi tahoksi, että he haluaa meihin olla yhteydessä.
Ja me halutaan olla se paikka, joka on läsnä jokaiselle, joka sitä tarvii täysin riippumatta olosuhteista, ominaisuuksista tai edes niistä ongelmista. Ja siksi tämä lämmittää meitä jotenkin tosi kovasti. Ja ilman tätä Ylen Draamaa, kirjoja ja niitä kampiksia, joita on ollut kaksi, niin tämä ei olisi mahdollista. Sitä kautta on vähennetty sitä stigmaa ja laskettu rimaa sille yhteydenotolle. Ja siksi se nuori, joka ei melkein uskalla, niin ehkä sitten kuitenkin uskaltaa olla yhteydessä ja saada apua ja kokea, että se on hänellekin tarkoitettu. Ja kaikista eniten me saadaan palautetta nuorilta siitä, että kun sä olit mulle niin ihana ja sulla oli mulle aikaa, ja silloin me ollaan tehty jotain kyllä tosi oikein. Aivan valtavan lämmin kiitos meidän puolesta, koko Sekasin tiimin ja kollektiivin puolesta. Meitä on linjoilla 1400, eli tässä on kyse todellakin isosta kansanliikkeestä, joka edelleen vaan kasvaa ja kasvaa. Tämähän on ollut aivan ihanaa tämän tekeminen. Ja sitten se, mikä just on hienoa, että lisää vaan seuraa. Silloin, kun me tiedämme, että Markku on tuolla linjoilla, että silloin kun me sitä ykköstä kirjoitettiin ja kampista suunniteltiin, niin se mitä on tapahtunut, niin meidän villeimmät märät unetkaan eivät päässeet läheskään sinne saakka. Että eihän tämä tavoite ollut, tämä oli unelma, että jotain edes tapahtui. Se tapahtui aika paljon. Et Markku sanoi vähän aikaa sitten, kun me juteltiin, se sanoi, että voi olla, että me oltiin konsultoimassa, tehdään taas yhtä remakea tuolla Euroopasta tuosta samaisesta jutusta, jossa on myös kampanjat mukana, niin voi hyvin olla, että tämän jälkeen uraan alaspäin liukua, koska tämä on niin hieno, että pystyyköhän koskaan tekemään jotain yhtä mageeta. Joo, mäkin sanon tästä, moi Markku Mastomäki, vastaava tuottaja Ylellä ja haluan kompata vaan. Tahdon sanoa tästä Sekasinista, mä oon tosi onnellinen siitä, miten hienosti tämä menee. Ja sanotaanko, että jotain muitakin palkintoja joskus tullut ja Venloja ja sun muita, mutta tämmöiset on niinku kaikista siisteimpiä. Ja Sekasin on nimenomaan semmoinen prokkis, että tässä ammatissa, mitä me ollaan, niin pystytään ehkä joskus niinku viihdyttämään ihmisiä tai kertoa koskettaviakin tarinoita, mutta tämmöistä prokista kuin Sekasin ei varmasti koskaan tule. Sitten mä tarkoitan, että mä oon itse asiassa niinku ihan varma, että uran huippu on nyt saavutettu ja nyt lasketellaan vaan iloisesti alamäkeä. Että kerran on päässyt, ja siitä niin kuin kaikista itse asiassa niin kuin mahtavin kiitos nimenomaan Satulle, joka on niin kuin alusta asti ottanut tuon koko niin kuin chatin. Niin kuin ensinnäkin pisti sen pystyy silloin, mikä tuntui mahdottomalta tehtävältä, ja sen jälkeen mä niin kuin vaan hyrisen onnesta aina, kun mä kuulen, että miten se kasvaa ja kehittyy, ja tähän tulee koko aika niin kuin uusia toimijoita mukaan. Olen erittäin onnellinen koko tästä Sekasin niin kuin universumista, mikä tuntuu vaan kasvavaan niin kuin kaiken aikaa edelleen. Hei, mahtavaa. Onneksi olkoon koko tiimille. Teitä olikin täällä useampi paikalla. Niin ihanaa. Pakkohan näin hienoa tilaisuutta on päästä kuuntelemaan. No todella. Mahtavaa. Onnea tosiaankin tästä palkinnasta ja hienosta työstä. Siirrytäänpä palkitsemaan sitten seuraava, tai jakamaan seuraava palkinto, ja sen tulee jakamaan Raadista Riku Ryynänen, eli tämä loitsupimme. Ole hyvä, Riku. Hyvää iltaa kaikille. Tosiaankin loitsupimmasta kysymys, ja tänä vuonna se menee laulaja Riikka Hänniselle, joka nousi kansan tietoisuuteen Voice of Finland -ohjelmassa ja hurmasi myös meidän Vimmaraadin ammattitaidollaan ja esiintymisellään. Erityisesti Hännisen shamanistiseksi luonehdittu tulkinta kansanrunosta Tässä on nainen oli vangitseva maaginen kokemus. Että onnea vain Riikalle. Ja jos Riikka on vielä linjoilla, niin yes. Kiitos puheen saa pitää. No, kiitos. Mä olin kanssa myös aivan suuri lämmin läikähdys kävi tästä, kun sain tietää, että tämmöinen palkinto, kunnia, maininta on osakseni tullut. Ja se on tosi ihanaa kuulla, että se on mennyt perille se, mitä mä tein siellä Voice of Finlandissa. Mä todellakin
menin sinne ihan oikeasti, silleen on samalla linjoilla kuin sekaisin jengi, että mä menin sinne kanssa tekemään niin kuin semmoisia syviä asioita. Mä päätin, että mä en halua vaan laulaa jotain viihdeasioita, vaan että mä haluan laulaa oikeasti voimasta ja elämästä, kiitollisuudesta ja kaikesta semmoisesta. Ja että kaikki ne laulut, mitä mä siellä lauloin, niin mä otin silleen, että nyt mä haluan, että nämä menee suoraan sinne ytimiin ihmisille. Ja näin on selvästi käynyt ja se on ihanaa. Ja ei muuta kuin kiitos kovasti tästä palkinnosta. Ja mä ehkä sitten sen vielä sanon, kun tää nyt on, me ollaan tässä vammaisten päivässä, niin jotenkin on ihan tosi etuoikeutettua, että mä sain siellä tehdä sitä, niitä voimaloitsuja ennen kaikkea laulajana. Ja mä toivon, että mahdollisimman moni vammainen ihminen saisi tulla esiin, jotenkin tulla ilmaisemaan sitä voimaa ja että sitä ei tarvitsisi käyttää aina vaan siihen jokapäiväiseen taisteluun tai johonkin itsensä todistelemiseen. Vähän nyt niitä teemoja, mitä tuossa paneelissakin oli, että kaikki, jokainen ansaitsisi sen, että saa vaan niin kuin tuoda esiin sitä, olla just niin iso kuin mitä siellä sisällä tuntuu. Ja se on hieno juttu ja siihen mä haluan johdattaa mahdollisimman monta ihmistä ja tehdä työtä sen eteen, että se on mahdollisimman monelle mahdollista olla siinä omassa voimassa. Kiitos Raadille tästä kunniamainosta vielä. Jee, mahtavaa, ihanaa ja onnea Riikka suuresti. Sitten vielä pääpalkinto, eli Vimma-palkinto, ja sen tulee jakamaan Raadista Sanni Purhonen. Joo, mä olen itse asiassa Raadin sihteeri ja Kynnyksen tiedottaja ja runoilija, että olen koko illan tiiviisti monestakin syystä innoissani seurannut tätä ohjelmaa, mutta että mä luen vaan ne palkintoperustelut ja sitten raatilaiset pääsee toivottavasti, tai juontajat, kun ne oli, jotka pääsee, mutta joka tapauksessa palkitukin on paikalla, että keskitytään sitten häneen sen jälkeen, kun perusteet on luettu. Tällä kertaa tämä Vimma-palkinto, vammaiskulttuuripalkinto, myönnetään, johon kuuluu Tukilinjasäätiön lahjoittama työskentelyapuraha, niin myönnetään jo 12 kerran. Ja tällä kertaa se menee sarjakuvataiteilija Tiitu Takalolle, erityisesti teoksesta Memento Mori. Ja Tiitu Takalon sarjakuvaromaani kertoo omakohtaisesta elämän lamauttavasta aivoverenvuodosta. Kaunis ja pelkistetty piirroskuvitus tukee tarinaa ilmaisuvoimaisesti ja vaikuttavasti. Sarjakuvan keinoin Takalo kuvaa vaikeasti sanoitettavaa kokemusta, eli sairastumista, kriisiä ja toipumista tavalla, josta tulee lukijallekin kuin omakohtainen kokemus. Lopputulos on ihmisyyttä vahvistava. Vammautumisen kautta Memento Mori pystyy käsittelemään avoimesti ja pelottomasti elämän perusteita, jotka koskettavat kaikkia ihmisiä. Raadin työskentelyä läheltä seuranneena voin sanoa sen verran, että kyllä todella, todella vahvasti erottu tämä Tiitun hieno teos joukosta. Paljon onnea Tiitulle. Hän on varmaankin täällä paikalla. Eli siis mä oon Tiitu Takalo. Joo, mä haluaisin sanoa pari sanaa. Eli kiitos paljon tästä palkinnosta. Mä oon tehnyt yhden kollegani A.K. Lainien kanssa sellaista seinäkalenteria kohta, tai itse asiassa jo yli 10 vuotta. Se kalenterin nimi on Pussailo barrikadeilla, ja se nimi viittaa siihen semmoiseen, kuinka aika moni aktivisti uupuu tai jopa kyynistyy tässä omassa aktivismityössään, ja me haluttiin tuoda vähän niin kuin iloa siihen. Mä laitan kukat pois. Haluttiin tuoda niin kuin iloa siihen elämään ja sinne barrikadeille, ja mikä se kullakin sitten on se oma barrikaadi, johon on tullut noustua. Ja niin meillä on siellä kalenterissa sellaisia vaihtoehtoisia merkkipäiviä, että sinne ei ole esimerkiksi merkattu joulua tai pääsiäistä, koska me haluttiin tuoda myös esille sitä, että kaikki eivät juuri joulua ja pääsiäistä. Tai itse asiassa siis suurin osa maailman ihmisistä hän ei ole kristittyjä.
Mutta ne päivät, mitä siellä on, niin on semmoisia, että ne käsittelee esimerkiksi tasa-arvoa tai ihmisoikeuksia tai seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjä tai eläinten oikeuksia tai esimerkiksi mielenterveyttä. Meillä myös oli sinne merkittynä siis tämä 3. joulukuuta, eli kansainvälinen vammaisten päivä. Eli mulla siis oli tämä jo kalenteriin merkittynä tämä päivä. Mutta siis tietysti silloin, kun mä oon tehnyt sitä tämän vuoden kalenteria, tai kun me tehtiin sitä syksyllä 2019, niin mä en niin kuin millään tavalla voinut kuvitellakaan, että mä oon täällä vastaanottamassa tätä Vimma-palkintoa. Itse asiassa mä en voinut edes kuvitella sitä, että se Memento Mori ilmestyy, koska mä piirsin sitä vielä silloin. Ja se tuntui niin kuin kaukaiselta se ajatus, että se ikinä ilmestyisi. Se oli ilmestynyt mun blogissa, mutta se, että se ilmestyi kirjana vasta siis viime keväänä. Mutta nyt se on siis ilmestynyt, ja se on saanut yllättävän paljon huomioon, siis yllättävän paljon siihen nähden, että se on sarjakuva. Ja myös mä oon saanut aika paljon huomioon, ja mä huomasin, että aika monella toimittajalla on ollut sellainen hirveä halu tehdä sellainen niin kuin koskettava selviytymistarina. Eli mä oon saanut uudelleen ja uudelleen ja uudelleen kertoa sitä mun omaa sairastumiskertomusta. Se ei aina kauhean kivaa, mutta kyllä mä oon sitä kertonut, koska se on myös aika tärkeä puhua siitä sairastumiskokemuksesta. Mutta mä rupesin pohtimaan sit sitä, että mikä se on se semmoinen koskettava selviytymistarina. Et tuntuu, että se on aina vähän samanlainen. Et se on semmoinen, että ihminen toipuu kokonaan ja palaa työelämään. Ja se on se selviytymistarina. Et musta olisi mielenkiintoista, että vaikka haastateltaisiin semmoista aivoverenkiertohäiriön sairastunutta, joka ei vaikka kävelisi sen haastattelun omiin jaloin, niin kuin mä oon tehnyt, vaan tulisi vaikka pyörätuolilla. Tai tulisi valkoisen kepin kanssa, koska näkökentän puutos häiritsi sitä näkökykyä. Tai miksei haastatella semmoista AVH-sairastunutta, joka on menettänyt vaikka puhekykynsä. Koska niillä ihmisillä olisi se koskettava selviytymistarina. Jopa ihan sellainen niin kuin arkipäivän selviytymistarina, arjesta selviytymistarina. Mutta kyllähän mä siis tajuan, että se mun työ on mulla sellainen väline, joka on auttanut mua siinä, että se mun tarina on tullut kuulluksi ja luetuksi ja mun ääni on kuultu. Mutta musta olisi tosi mielenkiintoista, jos kaikkien muidenkin ääni tulisi kuulluksi, jopa niiden, jotka ei pysty puhumaan. Puolet aivoveren vuotoon sairastuneista kuolee. Siis puolet, se on ihan todella iso määrä. Ja mun mielestä se, että mä oon hengissä, pitäisi olla jo ihan riittävä selviytymistarina. Se, että mä oon elossa ja se, että me kaikki ollaan elossa. Mä oon oikeasti kyllä ihan todella kiitollinen siitä, että mä sain mun työkyvyn takaisin. Ja mä pystyn piirtämään sarjakuvia, joka on siis se mun työ. Mutta mä oon vielä paljon kiitollisempi siitä, että mä oon hengissä. Ja mä oon ihan tosi kiitollinen tästä palkinnosta, mutta mä oon vielä kiitollisempi siitä, että mä oon sitä vielä vastaanottamassa. En tarkoita, että mä olen sitä täällä vastaanottamassa, vaan se, että mä olen täällä sitä vastaanottamassa. Eli mä oon täällä hengissä sitä vastaanottamassa. Mä uskon, että kaikilla on joku omat selviytymistarinat ja mä oon kiitollinen, että mun tarina on tullut luettua ja kuultua. Kiitos. Kiitos Tiitu ihan huikean hienosta ja koskettavasta puheesta. Mua jotenkin vaan itkettää, koska sanoit paljon sellaisia jotenkin avainsanoja, mitkä resonoi siihen omaan elämään, esim. Just selviytyminen ja ihan vaan semmoinen arkinen oleminen. Ja sitten taas just se, varsinkin itsekin kohtaan niin kuin vammaisena ihmisenä paljon sellaista, miten se nyt sanotaan, musta halutaan repiä niitä tietynlaisia tarinoita ja siitä, miten mä oon päässyt tänne ja tonne, kun sitten itse taas haluaisi vaan sanoa, että tiedättekö te, että hienoin asia on se, että on vaikka elossa. Koska sekään ei ole aina ollut hirveän itsestäänselvää, niin tämä on kyllä, joo, sanotit tosi hienosti asioita, kiitos siitä.
Ja pakko kehua tota ihan valtavan tyylikästä kirjahyllyä tuolla sun takana. Siinä on vaikka kuinka paljon kirjoja ja eri selkäymysvärejä. Tämä on tota mun kevään koronakirjahylly, että mä järjestin värijärjestyksen. Loistavaa. Sosiaalisessa eristyksessä järjestetty kirjahylly. Just täydellistä niin kuin karanteeni tekemistä silleen. Järjestelen mieltäni samalla, kun järjestelen kirjahyllyä. Mua kiinnostaa ihan pari juttua jotenkin kysyä nimenomaan tuosta Memento Mori-teoksesta. Tuntuuko toi prosessi kirjoittaa nimenomaan tuosta sairastumisesta ja toipumisesta, niin tuntuuko se erilaiselta verrattuna sun muihin teoksiin, koska mä oon jonkun verran sun teoksia lukenut, ja mä tiedän, että sä oot ennenkin tarttunut henkilökohtaisiin aiheisiin, mutta oliko tässä jotain, niin oliko tämä jollain tavalla vielä erikoisempi aihe? No oli se sillä lailla, että mulla oli ensinnäkin tosi suuri tarve kertoa toi tarina, että se jopa ihan semmoinen pakottava tarve. Että mulla oli pakko tehdä se. Mut myöskin siis tokihan siinä aihe on hyvin henkilökohtainen ja tulee niinku avattua ehkä enemmän kuin jossain toisissa kirjoissa. Mutta en mä siinä piirtäessä ajattele sitä, että niinku, oikeastaan, että mitä mä tässä teen tai kuka tämän lukee. Tai se on vaan pakko tehdä. Toikin on musta hienoa, että se on joku semmoinen juttu, mikä pitää saada vaan systeemistä ulos. Itse tiedän sen just runoilijana ja esiintyjänä, että se, ne vaan niin kuin pitää tuutata ulos, että niiden asioiden kanssa voi elää ja näin. Sanoitkin tuossa, että sä et ilmeisesti ainakaan piirtäessä mieti sitä, että kuka sen teoksen lukee tai näkee tai kokee, mutta onko sulla jotain sellaisia asioita, että mitä sä jotenkin toivoisit, että luettuaan sun Memento Mori-teoksen, niin mitä ne ihmiset siitä sais, niin mitä jäisi käteen? Koska mä en myöskään ajatellut sitä niin, että tällä teoksella niin haluan kertoa ihmisille jotain, että et mulla ei ollut sellaista niin kuin suunnitelmaa siinä. Aika paljonhan mä kuvaan siinä sitä sairaalassa olemista. Ehkä sairaala hoitohenkilökunnalle ymmärrystä ehkä siinä, että se potilas ei välttämättä, se on sille niin kuin aivan ainutkertainen kokemus. Se on ekaa kertaa ehkä sairaalassa, niin kuin mä olin esimerkiksi. Että olin mä nyt jossain ensiapussa käynyt, mutta en ollut sairaalassa. Vaikka se heille on niin kuin täysin arkipäiväinen asia ja semmoinen työpäivä tai työyö. Mutta ei mulla siis ole sieltä oikeastaan siis mitään valitettavaa siitä sairaalan toiminnasta. Hehän pelastivat siis henkeni. Jotenkin mä halusin sen ehkä lukijoille sellaista toivon, että tämä elämä on ainutkertainen. Sitä ajatusta vähän. Koska se on se, minkä mä oon siitä sairastumisesta tajunnut. Että täällä ollaan vaan kerran. Niin. Itse toi toteamus on musta hieno jotenkin päätös, viritelmä tähän. Kiitos ihan sikana, Tiitu, ja suosittelen kaikkia tyyppejä tutustumaan teokseen sekä muiden palkittujen ja mainittujen ihmisten ja kaikkien meidän taiteeseen. Mahtavaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos ja onnittelut Tiitulle. Nyt meidän täytyy varmaan hiljalleen alkaa lopettelemaan. Eli meillä on ollut ihanan runsaslukuinen yleisö ja on herännyt paljon keskustelua tuolla chatissa. Ja halutaan kiittää ihan kaikkia, jotka olivat tätä järjestämässä. Ja tuottajia Taru Perälää ja Johanna Mattilaa. Ja kiitos Lukkanille, joka oli meidän yhteistyökumppani tässä tämän vuoden Didassa. He tarjosivat meille tilan ja omaa asiantuntemustaan. Ja kiitos erityisesti teknisen puolen toteuttajille, eli Riku Kivilinnalle ja Hanna Juvoselle, jotka on siellä Lilla Lukkanin komentokeskuksessa hanskannut tämän koko Zoom-härdellin
eli siitä erityinen iso kiitos. Ja kiitos kaikille esiintyjille, panelisteille ja yleisölle. Suuri lämmin kiitos ja kaikille vielä loistavaa kansainvälisen vammaisten päivän iltaa. Ja ensi vuonna taas tavataan, eikö vaan? Kyllä. Kiitos. Kiitos myös munkin puolesta kaikille. Tämä oli huikeaa ja jännittävää ja kutkuttavaa. Hyvää vammaisten päivän jatkoa. Musta on upeaa, että tämä päivä on olemassa ja se kuuluu meille. Ja me juhlistettiin sitten näin. Kiitos myös Maija juontamisesta kanssani. Tämä kiitos Marianna. Juontaja pari taustaa. Kiitos. Mahtavaa. Chattiinkin satelee kiitoksia. Ja joo, nämä oli varmaan meidän kiitokset ainakin tässä. Mutta tota. Joo, katsotaan miten kauan täällä vielä kaikki roikkuvat linjoille. Kyllä. Oi ihanaa, täällä kehutaan vilpitöntä hyvää fiilistä ja kaikkea. Mahtavaa. Kiitos. Kiitos, aivan mahtavaa. Hei hei. Kiitos myös sekaisenin puolesta, että tuli kissa sanomaan, että on pakko saada ruokaa, niin pakko lähteä pois tästä. Ihanaa viikonloppua tulevaa kaikille ja hyvää itsenäisyyspäivää. Moikka. Hei hei, kiitos.